Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, arvoisat veljet ja siskot. Me aloitetaan inshallah tänään meidän viikoittainen sunnuntain ohjelma, mistä me kerrottiin, eli Arba'inu Nawawiyya, eli profeetan sallallahu alaihi wasallam perimätiedot, mitä Imamu Nawawi keräsi. Tarkoin jos olla, niin siinä on 42 hadiithia. Ja siinä hän keräsi, mitkä on olennaisimmat perimätiedot hänen näkemyksensä profeetalta sallallahu alaihi wasallam. Tärkeät, kaikki profeetan hadiithit on meille tärkeitä, mutta nämä on niinku, mitä muslimi tarvii, ja se laittoi sen siinä järjestyksessä, mitä hän näki sopivampana. Ja inshallah moskeessa alkaa jatkossa viikoittain 7.30, 7.30, ja tämä on eka oppitunti inshallah, eka luento. Ja tänään me käydään läpi profeetta Muhammedin sallallahu alaihi wasallam elämänkertaa lyhyesti. Sillä profeetan sallallahu alaihi wasallam elämänkerroista oppineet on tehnyt monia kirjoja, monia suuria kirjoja, koska siinä on niin paljon viisautta ja opetuksia. Mutta tämän päivän tavoite ei ole käydä koko siira alusta loppuun, vaan saada se tiivistetty versio siitä. Niin. Sillä ennen kuin me mennään profeetan sallallahu alaihi wasallam perimätietoja läpi, niin se on mun mielestä tärkeää, että me tiedetään, kuka on Muhammed. Kuka on profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Profeetta Muhammedin sallallahu alaihi wasallam elämänkerta, kun me aloitetaan, niin tämä alkaa jo ennen kuin profeetta sallallahu alaihi wasallam syntyi. Kauan aikaa ennen kuin profeetta syntyi, tuhansia vuosia ennen. Ja silloin profeetta Ibrahim alaihi salam teki duan. Hän teki rukouksen. Hän sanoi, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatik wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Profeetta Ibrahim alaihi salam teki duan. Hän sanoi, Herramme, lähetä heidän keskuutensa lähettiläs heidän omasta joukostaan, joka lausuu heille sinun jakeitasi, opettaa heille kirjan ja viisauden sekä puhdistaa heidät. Totisesti sinä olet kaikki valtias, kaikki viisas. Tämä oli se dua, mitä Ibrahim alaihi salam teki Mekassa. Ja tässä me nähdään, että hän kertoo tässä duassa, että joka lausui heille sinun jakeitasi, mikä oli Korani, mitä profeetalla sallallahu alaihi wasallam lähetettiin. Opettaa heille kirjan ja viisauden, mitä oppineet kertoo monesti, että tämä hikma, missä puhutaan, on se profeetan sallallahu alaihi wasallam perimätiedot ja opetukset. Sekä puhdistaa heidät, sillä hän, joka ottaa tämän Koranin ja ottaa profeetan sallallahu alaihi wasallam perimätiedon, niin hän automaattisesti, kun hän ottaa nämä hyvällä aikomuksella, niin se automaattisesti puhdistaa häntä. Se puhdistaa hänen sydäntään, se puhdistaa hänen tekojaan. Innaka antal azizul hakim. Totisesti sinä olet, ja Allah, kaikki valtias, kaikki viisas. Tämä oli se dua, mitä profeetta Ibrahim alaihi salam teki. Ja tämän jälkeen, tuhansia vuosia sen jälkeen, niin meille lähetettiin profeetta sallallahu alaihi wasallam, kenestä Allah subhanahu wa ta'ala kertoo meille Koranissa, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Että totisesti, voi Muhammed, me ollaan lähetetty sinun armoksi kaikille. Jos me katsotaan maailman tilanne ennen kuin profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam tuli ja ennen kuin hän syntyi, se on tärkeää ymmärtää se konteksti, jotta me pystytään ymmärtämään, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam toi meille, ja pystytään arvostaa sitä. Sen jälkeen, kun Allah subhanahu wa ta'ala nosti Jeesuksen, Isa alaihi salam, taivaaseen ja pelasti hänet epäuskovaisilta ja nosti hänet hänen luokseen, niin noin 600 vuoden aikana ei tullut profeettaa tai lähettilästä. Ja se oli tosi vaikea aika ihmiskunnalle. Sillä se viesti, mitä Isa alaihi salam toi, ihmiset onnistu muuttaa sen. Ja ei ollut tullut vielä uutta lähettilästä sen jälkeen. Niin maailmassa tapahtui paljon ongelmia. Ja näistä osa niistä esimerkiksi, jos katsotaan arabeiden tilannetta silloin, niin arabeida oli tapana se, että heimot oli jakautunut. Niillä oli jatkuvia sotia ja kostonkierteitä. Voi olla, että lapsi syntyi ja kun siitä tuli teini, se vaan meni siihen sotaan mukaan ja se ei tiennyt, miksi se sota alun perin alkoi. Voi olla, että se sota kesti 10 vuosia. Ja kun sen alkuperäinen syy katsotaan, se oli ehkä 1 kamelin takia syntyi sota.
Tai yhden pienen asian takia syntyi se sota. Mutta arabeilla oli semmoinen tyyli, että me mennään loppuun asti. Voi olla, että se ihminen, joka se syntyi ennen kuin se sota alkoi. Se syntyi siihen sotaan ja sitten se meni siihen vaan mukaan. Se ei tiedä alun perin, mitä tapahtui edes. Ja se sota jatkui monia vuosia sen jälkeen. Eli ne oli tosi jakautuneita. Mitä muuta oli siihen aikaan ennen kuin profeetta sallallahu alaihi wasallam tuli, oli heikot oli sorrettuja. Vahvempi heimo määräsi oikeuden. Ja se me nähdään profeetan sallallahu alaihi wasallam siirassa myös, miten ennen kuin profeetan viesti Qurayshia, kun ne kielsi hänen viestinsä, me nähdään, miten ne syrji heikkoja. Sitten jos sä katsot myös, naiset oli tosi heikossa asemassa. Millä tavalla me puhutaan siitä? Esimerkiksi tyttäret. Arabeilla oli tapana monesti haudata tyttäret elävänä. Ja maailmassa monissa paikoissa on sama ongelma ollut. Että tyttäret haudataan elävänä. Koska ne näkee, että tämä on niin kuin tappio. Se menee loppujen lopuksi toisen miehen kanssa naimisiin ja se kasvattaa toisen miehen perhettä. Että me halutaan mieluummin poikia. Niin tosi useasti tyttöä haudattiin elävänä. Mitä islam tuli karsimaan pois. Ja kun sä katsot esimerkiksi profeetta sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr, ennen islamia jo, kun ihmiset halusivat hautaa tyttäret elävänä, se antoi niille rahaa. Se sanoi, älkää hautako näitä, jättäkää ne mulle. Tai se antoi niille rahaa, se sanoi, ottakaa tämä raha, älkää vaan hautako niitä. Niin siitä tuli semmoinen juttu, että ihmiset sanoivat, että Abu Bakr antaa rahaa. Niin jotkut, jotka ei edes ollut, ne oli 50-50, ne ei ollut varmoja, haluatko ne hautaa vai ei, ne sanoi, me haudataan. Koska miksi? Koska ne tiesi, Abu Bakr odottaa siellä ja sanoi, älkää haudata, kun antaa rahaa. Tai yrittää puolustaa ja pelastaa niitä. Ja mitä Allah subhanahu wa ta'ala myös on monesti kritisoinut tätä piirrettä niissä, mikä oli, että ne hautasi tyttöjä elävänä. Ja yleisesti ne näki naiset ja nämä miinuksena ja tappiona. Ja sitten se mikä oli myös, oli, että orjuus oli tosi laaja. Että ihmiset voitiin ostaa ja myydä, vaikka ne oli vapaita ihmisiä alun perin. Sitten ne kidnappattiin, niistä tehtiin orjaa. Ja niillä ei ollut sanavaltaa. Mitä muuta oli ennen? Rasismi ja heimoylpeys. Sun arvo perustui mihin? Sun arvo perustui sun sukuun. Ei siihen, että sä oot ihminen. Ei siihen, mitä sä oot sisältä. Vaan se perustui siihen, että missä sun suku on tuossa rankingeissa. Ja se, joka oli eri heimosta tai heikosta heimosta, sitä syrjittiin ja oli rasismia suuresti. Ja mikä muu oli Mekassa, kun me katsotaan? Se Kaaba, mitä profeetta Ibrahim ja Ismail alaihimussalam, ne rakensi yhdessä. Tauhidin, että Allah subhanahu wa ta'ala palvotaan yksin. Mekka oli silloin täynnä patsaita. Eri patsaita, mitä ne palvoi eri päivinä. Monia jumalia ja epäjumalia. Ja sitten kun me ymmärretään me ymmärretään nämä sorrot, mitä oli meneillä. Me ymmärretään, miten naisia sorrettiin. Me ymmärretään, miten heimot jakautuu. Me ymmärretään, mitä arabien keskuudessa. Ne soti vuosia ja vuosia. Ja kymmeniä vuosia vaan pieniä asioiden takia. Niin sitten me pystytään ymmärtämään, miksi sahabat, radiyallahu anhu, miten ne antoutui profeetalle. Ne ties, mistä ne tuli. Umar ibn Khattab kertoi, että se on ennen islamia, me palvottiin taateleita. Ja sitten kun meille tuli nälkä, me syötiin ne taatelit. Se nauraa sen tilanteelle, missä ne eli. Että me palvottiin näitä taateleita, sitten kun meille tuli nälkä, me syötiin nämä taatelit. Eli se oli tosi synkkä aika. Niin profeetta sallallahu alaihi wasallam tällä viestillä, ja Allah subhanahu wa ta'ala otti ne tästä pois, tästä pimeydestä. Zulumatu ila nur, mistä Allah kertoo meille monesti. Pimeyksistä, koska pimeyden teitä on paljon, mutta valon tie on vain yksi ja ainoa. Allah kertoo, että hän otti nämä pimeydestä valon. Ja tämä oli se tilanne, mikä oli silloin arabeiden alueella. Ja maailmassa oli samalla tavalla. Maailma oli jakautunut kahteen. Oli alue, mitä persialaiset hallitsi, ja alue, mitä byzantit, roomalaiset hallitsi. Ja ne oli jakanut se maailma sen mukaan. Ja ne syrji miten ne halusi, ne teki miten ne halusi, koska niillä oli se voima. Mutta sen jälkeen, kun profeetta sallallahu alaihi wasallam lähetettiin, niin se oli suuri muutos koko maailman historian. Ja se oli suuri muutos ihmiskunnalle myös. Koska Allah subhanahu wa ta'ala, Allah armahti ihmiskuntaa viimeisellä lähettilällä. Paras, joka on kävellyt maan päällä. Allahin valitsema viimeinen lähettiläs. Profeettojen sinetti, viimeinen profeetta. Muhammad ibn Abdullah. Profeetta sallallahu alaihi wasallam, hän syntyi elefantin vuonna. Ja tätä vuotta kutsutaan silloin, kun Abraha hyökkäsi elefanteilla Ka'baan. Ja milloin Allah subhanahu wa ta'ala puolusti Ka'baan.
Ja siitä Allah subhanahu wa ta'ala lähetti kokonaisen suuran. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ettekö te näe, miten Allah subhanahu wa ta'ala teki ashabul fiilille elefantin kansalle. Ja ne jakeet jatkuu, miten Allah kertoo, miten hän tuhosi ne. Jos me ihan lyhyesti mennään tähän näin. Abraha oli tosi kateellinen. Miksi alun perin hyökkäsi Kaaba oli sen takia, koska se oli kateellinen, että muslimit, ja ei muslimit, vaan siis ihmiset koko ajan jatkuvasti kävi Kaabassa. Vaikka siellä oli patsaita, se oli paikka, minne ne meni tekemään umraa, ne meni tekemään niitä on omalla tavalla. Sitten se halusi, että ihmiset tulee sen oman kirkon luo siellä Jemenin alueella, missä sillä oli. Se rakensi täydellisesti, se rakensi semmoisen ison kirkon, kullasta vaan. Kultaa ja hopeeta ja tämmöistä, se rakensi ison kirkon. Miksi? Koska se halusi, ihmiset tulee sinne niin. Se luuli, että nämä arvostukset tulee minkä mukaan? Sen mukaan, että se on kullasta tai hopeesta. Mutta sitten yksi arabimies oli mennyt, joka oli alun perin Arabien alueelta, Mekkaa nämä alueet, se oli mennyt sinne Abrahamin alueeseen. Se halusi alistaa sitä kirkkoa, mitä se rakensi. Se mies oli ottanut ulostetta ja se oli pyyhkinyt siihen kirkon seiniin. Sitten Abraham suuttui tosi paljon. Se sanoi, mä tuhon tämän kokonaan. Tämän Kaaban, mistä puhutaan, mihin jatkuvasti mennään. Mä laitan se kokonaan maan tasalle. Silloin se tuli isojen armeijoiden kanssa. Elefantteja. Siihen aikaan se oli tosi suuri asia, että armeijassa on elefantteja. Elefanttiarmeijan kanssa se tuli sinne niin. Ja sitten kun se oli tullut sinne niin sitten se halusi tuhoa. Allah subhanahu wa ta'ala suojasi tätä hänen taloaan. Niin profeetta sallallahu alaihi wasallam sanotaan, että profeetta sallallahu alaihi wasallam syntyi elefantin vuonna. Profeetta ennen kuin hän syntyi, hänen isä oli kuollut ennen kuin hän syntyi, eli ei ikinä tavannut hänen isänsä. Ja profeetan äiti, sallallahu alaihi wasallam, profeetan äiti kuoli, kun profeetta oli noin 6-vuotias. Eli profeetta kävi läpi orpoelämää pienestä asti, kun se syntyi orpona, koska hänellä ei ollut isä. Ja myöhemmin menetti isän ja äidin. Ja tämä on kaikki Allah subhanahu wa ta'ala viisautta. Että Allah valmisti profeettaa suuren tehtävän. Ja profeetan elämässä me nähdään, miten paljon profeetta laittoi painostusta siihen, että me kohdellaan orpoja hyvin. Koska jokaisen uskovaisen pitää muistaa, että meidän profeetta sallallahu alaihi wasallam oli myös orpo. Ja se on suuri kunnia niille, jotka on orpoja. Koska orpo voi tulla sellainen tunne ihmistä, ketä puolustaa ihmisen isä ja äiti ja perheeksi niin. Mutta monet syntyy ilman isää tai ilman äitiä, ne syntyy sellaisen paikan, että niille ei ole. Mutta niitä pitää muistaa, että profeetta sallallahu alaihi wasallam, joka oli Allahin paras luomus, paras ihminen, joka käveli maan päällä, hänkin oli myös orpo. Silloin iso-isä Abdul Muttalib otti profeetan sallallahu alaihi wasallam huostaan ja kasvatti hänet. Ja sitten sen jälkeen, kun profeetan iso-isä kuoli, niin profeetan setä Abu Talib otti profeetan itselleen. Ja Abu Talib, kun se näki profeetan piirteitä, sallallahu alaihi wasallam, se näki luonteita ja piirteitä, mitä se ei nähnyt muissa lapsissaan, ja se ei nähnyt muissa ihmisissä, niin se rakasti tosi paljon profeettaa. Enemmän jopa kuin omia lapsiaan näiden piirteiden takia. Ja Abu Talibilla oli tapana, kerran Abu Talib, se otti profeetan sallallahu alaihi wasallam kaupan vientiin. Pitkälle matkalle Syyrian ja näihin alueisiin se otti profeetan mukaan. Kun profeetta oli vielä nuori. Se otti mukaan. Tämä kuulostaa meille tavalliselta matkalta. Mutta siirrassa tässä matkassakin oli paljon viisauksia. Silloin kun profeetta sallallahu alaihi wasallam meni hänen sedän kanssaan matkalle, ja kun oli siellä alueella, niin siellä oli tämmöinen Buhaira-niminen kristitty munkki. Se seurasi tätä joukkoa. Ja se seurasi, että tämän joukon yllä meni pilvi, koska aurinko paistoi. Se näki selvästi tätä joukkoa suojalla pilvellä, mikä peittää niiltä se auringon ja varjon. Ja on niillä varjo. Mutta sitten kun se katsoi niitä, se näki, se pilvi oli erikoisesti vielä yhden henkilön yllä. Sitten se tarkkaili sitä henkilöä. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam, se meni puun varjon silloin niin. Sitten Buhaira tarkkaili, se meni lähelle. Sitten se näki hänen yllään, minkä se näki profeetan yllä. Se näki merkin, mikä oli profeetta sallallahu alaihi wasallam, sanotaan, että se oli profeetan selässä. Profeettuuden sinetti. Mistä myöhemmin, kun katsotaan esimerkiksi Salman al-Farisin tarina elämänkertaa. Sitten kun se kirjan kansalla, niillä oli tiedossa se, että tulee viimeinen profeetta. Ja näet, kun se katsoo, se näki ne merkit, mitä profeetasta puhuttiin
niiden kirjoissa, entisissä kirjoissa. Ja sitten kun se näki sen profeettuuden sinetin, se näki ja se katsoi Muhammedin käyttäytymistä, profeetta Muhammedin sallallahu alaihi wasallam käyttäytymistä ennen kuin hänet valitti profeetaksi. Katsoi sen arvokas käyttäytyminen ja olemus, rauhallisuus, erityinen luonne. Silloin Buhaira sanoi Abu Talibille, se sanoi, vie hänet takaisin omaan maahansa ja suojele häntä, sillä häntä tullaan hyökkäämään. Ja he voivat vahingoittaa häntä. Se kertoo, että nämä merkit, mitä mä näen hänessä, on ne merkit, mitä puhuttiin viimeisestä lähettilästä. Niin suojelkaa häntä. Että suojele häntä parhaas mukaan ja vie hänet takaisin. Ja sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam, kun me katsotaan profeetan elämä Mekassa. Profeetta eli simpeli elämää. Paimentajana. Ja katsotaan kaikki profeetat, ne kävi ton läpi. Paimentajan kokemuksen. Ja ne teki töitä, koska ihminen, joka pystyy paimentamaan eläimiä, se pysyy kärsivällisenä ihmisten kanssa. Koska niillä on samoin piirteet kuin ihmisillä. Joku on jääräpää, joku lähtee omaan suuntaan liikkuu, joku ei kuuntele, joku tällainen. Että se vaatii kärsivällisyyttä, koko ajan sä pidät. Ja se vaatii, että sä oot huolellinen ja sä oot tarkka ja sä koko ajan jatkuvasti huolellinen. Ja myös profeetta sallallahu alaihi wasallam teki myöhemmin kauppiana Khadijalle silloin, kun hän aloitti se ammatti. Teki kauppiana töitä. Et me nähdään, että profeetta sallallahu alaihi wasallam ei ollut ihminen, joka vaan makasi ja istui kotona. Ja otti mitä otti ilmasta helpomman tien. Ja profeetta opetti meille elämän alusta asti, että ihminen pitää tehdä itse töitä, ansaita omat hikensä ja ansaita oma elantonsa. Siinä on se baraka, mistä Allah subhanahu wa ta'ala kertoo meille. Ahlu Mekka, ne piti profeetta Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ennen kuin hän oli profeetta, ne piti häntä sadiqul amin. Ne rakasti tosi paljon. Miksi? Koska ne näki hänen luonteen, kuinka arvokas hän oli. Kerran Mekassa tuli yksi tilanne. Mekan heimot oli melkein sotimassa keskenään, koska ne purkas Ka'ban ja rakensi uudestaan. Ne uudelleen vähän niin kuin remontoi Ka'ban. Ja silloin kun se Ka'ba oli valmis, piti asentaa musta kivi sen paikalle, eikö niin? Silloin ne sanoi, että ne alkoi riitellä, mikä heimo asentaa sen paikalle. Yksi sanoi, me asennetaan, toiset sanoi, me asennetaan, kolmas sanoi, me asennetaan. Oli tulos iso sota. Siitä oli syntymässä mikä? Iso sota. Silloin ne päätti, ne sanoi, seuraava mies, joka tulee, seuraava henkilö, joka tulee tuosta ovesta sisään, voi päättää ja tuomaroida meidän välillä. Ne sopi. Alas. Koska ne tiesi, jos sota syntyy, se voi kestää taas 10 vuotta. Kuka tuli silloin? Muhammad ibn Abdullah tuli sieltä ovesta sisään. Kaikki ne oli tyytyväisiä. Ne sanoi, halas, jos Muhammad tuli, Muhammad on oikeudenmukainen. Miksi? Koska ne näki Muhammadin piirteitä, profeetta sallallahu alaihi wasallam piirteitä. Ne näki luonteita, ne näki totuudenmukaisuutta, ne näki rehellisyyttä. Hän keksi meille ratkaisun. Silloin kun profeetalla sallallahu alaihi wasallam kerrottiin se ongelma, mikä oli, profeetta antoi niille ratkaisun. Sano, ottakaa kaikki heimot, mitä on, ottakaa liina, ja jokaisen heimon johtaja ottaa yhden puolen siitä liinasta. Ja laittakaa se musta kivi siihen keskelle. Ja te yhdessä nostatte sen kiven minne? Sinne niin. Ja sitten kun te olette sen kohdalla, yhdessä te asennatte ja viimeisenä profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam asensi sen sinne paikalleen. Ja ne oli tyytyväisiä kaikki, ne sanoi, halas, nyt te kaikki saa sen kunnian. Sen mustan kiven kunnian, ne pystyy asentamaan. Ja ne asensi yhdessä ja ne välttyi sodalta. Tämä oli ennen mitä? Ennen ilmestyksen alkua. Nyt me mennään ajassa eteenpäin. Silloin kun ensimmäinen ilmestys alkoi, profeetalla sallallahu alaihi wasallam oli tapana mitä? Oli tapana mennä Ghaar Hiraan, luolaan yksin, muistelemaan ja palvomaan Allah subhanahu wa ta'ala. Se miten profeetta sallallahu alaihi wasallam palvoi, me ei tiedetä siinä, niin, mutta hän meni yksin, eristäytyi hänen kansastaan ja palvoi ja muisteli Allah subhanahu wa ta'ala. Ja Khadija toi hänelle ruokaa ja juomaa ja siihen niin. Se muisteli Allahia. Ja tästä kohtaa, miksi mä aina välillä otan jotain asioita, tästä kohtaa me opitaan myös se, että muslimin on hyvä välillä ottaa itsensä yksin Allah subhanahu wa ta'alan kanssa. On totta, jamaa, kun sä rukoilet jamaassa, siinä on iso ajir. On paljon tekoja, mitkä on jamaassa. Mutta kun sä katsot profeetan sallallahu alaihi wasallam siiraa, mistä me tullaan näkemään, ja me katsotaan sahaben elämää, niillä oli tapana varsinkin just öisin, että ne varas yöt Allah subhanahu wa ta'alalle. Ne palvoi Allahin yksin.
Koska pitää olla jotain asioita, mitkä on sun ja Allahin välisiä asioita, mistä muut ei tiedä. Koska kaikki sun teot, jos ne on näkyvillä, se on tosi vaikea välillä sun oma aikomusta korjata. Sen takia sun pitää välillä backupaa sitä niin millä teolla, mitä muut ei näe. Ja tasapainottaa, mutta se ei tarkoita sitä, että sä teet tekoja myös ihmisten edessä. Sekin on hyvä asia, että ihminen menee esille ja tekee ja on esimerkki hyvyydessä. Mutta myös pitää uskovaisella olla jotain tekoja, mitkä on hänen ja Allah subhanahu täällä välisiä. Salaisuuksia, että jos tuomiopäivänä tulee ja sanot, ja Allah, sä tiedät, ja toi päivä, kukaan ei tiennyt tuota asiaa, paitsi sinä ja Allah, ja me teen sun takia. Anna mulla anteeksi. Tai sitten kun sä teet duaa, oppineet kertoo, että sä voit pyytää niin kun, pyytää vaikka sun hyvillä teolla, ja Allah, toi päivä, mulla oli tiukka tilanne, mulla oli viimeiset rahat, mä annoin sadaka ja Allah sun takia. Jos se oli sun takia, Allah, anna mulla anteeksi. Niin kuin me tiedetään niistä 3 henkilöstä, jotka päätyi sinne luolaan. Että pitää olla jotain salaisuuksia sun ja Allah subhanahu täällä välillä. Se on tosi tärkeää. Mun profeetalla oli tapana ennen kuin hänen ilmestys alkoi, että hän meni Ghaar Hira ja palui Allah subhanahu täällä, muisteli häntä öitä ja päiviä. Ja siellä vietti aikaa. Sitten yksi päivä, yksi yö, kun profeetta sallallahu alaihi wasallam oli siellä, niin se näki suuren luomuksen. Jibril alaihi salam tuli hänen luo. Ja Jibril, mitä hän sanoi? Se sanoi, Iqra, lue. Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, mä en osaa lukea. Koska se tiedetään, että profeetta sallallahu alaihi wasallam on lukutaidoton, ei osannut lukea. Ja kaikille se, että sanotaan, että ne on lukutaidottomia, se on niille epäkunnia. Jos joku tulee sun luo ja sanoo, että sä oot lukutaidoton. Sä et tykkää siitä, eikö niin? Jokainen ihminen haluaa sanoa, mä osaan, mä oon oppinut. Mutta profeetalle sallallahu alaihi wasallam se on kunnia. Miksi? Koska jos profeetta olisi osannut lukea, jos olisi osannut opiskella kirjoja ja tietää kirjoja, myöhemmin kun se viesti tulee, ihmiset olisi sanonut, että se ennenkin luki kirjoja. Ehkä se luki entisten kirjojen opetuksia ja otti ylös ja teki oman version. Mutta siinä on Allah subhanahu wa ta'ala viisautta, että profeetta ei osannut lukea. Ne ei voi argumentoida sillä niin. Sanoi, mä en osaa lukea. Sitten Jibril otti kiinni ja kiristi ja sanoi, lue. Sanoi, mä en osaa lukea. Sitten se kiristi uudestaan ja sanoi, lue. Se sanoi, mä en osaa lukea. Sitten Jibril, kun se toisti Iqra ja profeetta sanoi, että mä en ole qaari, mä en osaa lukea. Sitten Jibril sanoi, ensimmäiset jakeet laskettiin profeetalle sallallahu alaihi wasallam. Ensimmäiset jakeet laskettiin Koranista. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kertoo meille ensimmäiset jakeet. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lue Herrasi nimeen, joka loi. Khalaqal insana min 'alaq. Hän loi ihmisen kiinnittyvästä alkiosta. Iqra wa rabbukal akram. Lue sillä Herrasi on jaloin. Alladhi 'allama bil qalam. Joka opetti kynän avulla. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Opetti ihmisille sen, mitä hän ei tiennyt. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam säikähti siitä tosi paljon. Koska se oli ollut siihen asti yksin luolassa, yksin viettänyt aika. Yhtäkkiä näki iso luomus, joka ottaa ja kiristää ja lukee uusia jakeita, mitä ei ole ikinä kuullut ennen. Profeetta sallallahu alaihi wasallam säikähti tosi paljon. Profeetta tuli sieltä luolasta. Juoksi ja meni kotiin. Ja mitä sanoi vaimolleen? Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi vaimolleen, zammiluni, dathiruni. Kääri minut peittoon, peitä minut lämpimästi, kun se oli niin iso shokki, mitä oli tapahtunut hänelle. Ja tämä kertoo kanssa, että tämä viesti, Koranin viesti on painava viesti. Allah kertoo meille, että jopa vuoretkin nöyrtyy tästä viestistä. Joten miten minä ja sinä ei nöyritä tästä näin? Miten tämä Korani, joka tuhoisi vuoria sen painolla ja sen viestillä, miten se ei voi muuttaa meidän sydäntä? Vai onko meidän sydämet vielä kovempi kuin ne vuoret, mistä puhutaan? Sen takia se on tosi tärkeää ymmärtää, että tämä Korani on lähetetty meille, että se muuttaa, niin kuin meille kerrottiin sen Ibrahim a.s. duassa. Yuzakkihim, että Allah subhanahu wa ta'ala puhdistaa meitä ja muuttaa meidän. Sitten siitä tulee lähetyksen alku. Ja tässä me nähdään myös, mikä lukemisen tärkeys. Ensimmäinen lause, ensimmäinen sana, mitä Allah subhanahu wa ta'ala kertoo meille Koranissa, on mikä? Iqra, lue. Lue, että mitä se tarkoittaa, että uskovaisen pitää jatkuvasti myös etsiä ja oppia ja lukea. Se on meille kunnia, että me opiskellaan meidän uskontoa, me tutkitaan, me pohditaan. Koska se kirja, mikä sanotaan Allah subhanahu wa ta'ala, viimeiset sanat, ne alkoi millä? Iqralla ne alkoi. Ja Koranissa me nähdään, miten Allah ylistää oppineita, me nähdään, miten Allah ylistää ahlul dhikri ja ahlul ilmi ja näin poispäin.
että tiedolla on erittäin arvokas. Se on tosi arvokas meidän uskonnossa. Kun sä katsot islamin historiassa, näet miten paljon jopa länsimaalaiset siihen aikaan otti muslimeilta tietoa. Ja monet asiat, mitä ne nytten keksi, tai siihen aikaan keksi, ne otti muslimeilta, koska muslimit ymmärsivät tämän jälkeen, ne lähti tutkimaan. Ne lähti tutkimaan mitä taivaissa ja maissa ja eri asioita. Ensimmäiset kirurgijutut ja ensimmäiset kamerat ja ensimmäiset jutut, mitä ne keksi. Ensimmäiset lentokoneet ja kaikki noi sai alkunsa mistä? Muslimit, jotka luki ja tutki asioita. Eli se kertoo meille että meidän muslimeiden jatkuvasti pitää olla tutkimassa ja pohtimassa, lukemassa ja opiskelemassa. Varsinkin meidän uskontoon, mutta myös muitakin aloja. Meistä tulee teräviä joka suunnassa. Ja eri vahvuuksia jokainen tekee, missä on itse vahva. Silloin profeetta sallallahu alaihi wasallam oli huolissaan. Niin kuin me nähdään, tethiruuni, zemmiluuni. Profeetta sallallahu alaihi wasallam oli paniikissa, oli huolissaan. Sitten Khadija radiyallahu anha oli ensimmäinen ihminen, joka uskoi. Kun profeetta kertoi, mitä se kuuli, niin Khadija sanoi profeetalle sallallahu alaihi wasallam. Khadija, mitä hän sanoi? Joka oli profeetan vaimo silloin. Hän sanoi, että oi Muhammed, sun kaltaista ihmistä Allah ei ikinä antaisi niinku sekoa tai antaisi ikinä niinku mennä pahan suuntaan. Miksi? Koska sä oot semmoinen ihminen, oi Muhammed, että sä pidät huolta sukulaissuhteista. Sä puhut aina totta. Sä aina ajatot köyhiä ja heikkoja. Sä kunnioitat sun vieraita. Sä autat niitä, joilla on vaikea tilanne. Että sun kaltaista ihmistä Allah subhanahu wa ta'ala ei hukuta. Sitten mitä Khadija teki? Otti profeetta sallallahu alaihi wasallam, ne meni yhdessä kenen luo? Hänen serkunsa luo, Waraqa ibn Nawfal. Ja ne kertoi näistä viesteistä, mitä oli tapahtunut. Ja mitä profeetta oli nähnyt ja nämä ekat viestit. Sitten Waraqa, mitä hän sanoi? Hän sanoi, se on sama enkeli. Tämä, mikä sulla tuli, oli enkeli Jibril. Se on se sama enkeli, jota Allah lähetti Moosekselle. Sitten Waraqa, mitä hän vastasi? Se sanoi, kumpa mä olisin nuori ja eläisin siihen aikaan. Mihin aikaan? Siihen aikaan, kun sun kansa karkottaa sut. Sitten kun ne karkottaa sut, mä olisin toivonut, että mä oon vielä nuori, että mä voin tukea. Waraqakin uskoi siihen, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi. Koska Waraqa oli myös kirjan ihmisiä, se oli opiskellut kirjaa. Se oli tietää ne merkit, mitä oli tullut. Se tiesi, mitä oli odotettavissa. Koska ei ollut pitkä aika tullut profeettaa. Niin se sanoi, että kumpa mä olisin ollut nuori, kun sun kansa karkottaa sut. Jos mä elän siihen päivään, mä olisin tukenut sua voimakkaasti. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam kysyi, aikooko mun kansa karkottaa mua? Kansa, ketä rakastaa mua, kutsuu mua Muhammad Sadiq al-Amin, arvostaa mua ja rakastaa mua, aikooko ne karkottaa mut joku päivä? Sanoin, kyllä, ne tulee, koska ei ole tullut ketään, joka on tuonut saman kuin mitä sinä toit, ilman että hänen kansansa on vihannut häntä ja vastustanut häntä. Ja miten oikeassa Waraqa oli tässä asiassa. Me nähdään myöhemmin, mitä tapahtui. Kansa teki täsmälleen sitä, mitä Waraqa oli sanonut. Ja sitten alkaa mikä? Mekan kutsu. Profeetta sallallahu alaihi wasallam alkoi kutsua mekkalaisia, alkoi kutsua ihmisiä tauhidiin, Allahin palvontaan yksin. Ja oli kertoa niille ilouutisista, että se, joka palvoo, niin hän saa Allahin tyytyväisyyden ja paratiisin. Mutta se, joka kääntää selkänsä Allah subhanahu wa ta'alalle, niin häneltä odottaa Allah subhanahu wa ta'ala rangaistuksen. Miten profeetta sallallahu alaihi wasallam aloitti? Ensinnäkin profeetta sallallahu alaihi wasallam aloitti hänen läheisistään, vaimostaan, sukulaisistaan, näin poispäin. Ja tässä me nähdään, että varsinkin kun me aletaan harjoittaa, me opitaan uskonnossa lisää, ihminen pitää aloittaa mistä hänen omasta perheestään eka. Allah subhanahu wa ta'ala sanoo mitä meille Koranissa, ja ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Oi uskovaiset, qu anfusakum, pelastakaa itsenne ja teidän perheenne helvetin tulelta. Että sä aloitat sun da'wa mistä? Sun perheestä. Mutta se ei tarkoita, niin kuin me nähdään siirraskin, että sä jäät heihin jumiin, jos vaikka joku ei tottele. Koska tämä viesti pitää mennä kaikille. Sä et tiedä, kenelle on kirjoitettu hidayah, kenelle ei. Mutta se on tärkeää, että ihminen aloittaa omasta perheestään. Profeetta sallallahu alaihi wasallam kutsui omat sukulaiset, omat perheet. Ja monet heistä hyväksyivät ja monet kieltäytyi. Mekan kutsua vastustus. Silloin kun profeetta sallallahu alaihi wasallam teki ekan kutsun, profeetta keräsi koko Mekan. Se sanoi, oi mekkalaiset, tulkaa yhteen, tulkaa yhteen. Että on suuri asia. Ihmiset katsoo, Muhammad ibn Abdillah, Sadiq al-Amin, mitä hänellä on kerrottavaa tänään meille? Mitä on tänään kerrottavaa näin tärkeää, että se on näin huolissaan ja kerää meidät kaikki tänne ympärille? Mitäköhän hän, jotain mitä profeetta kertoo ja mitä Muhammad kertoo on pakko olla tosi tärkeää. Sitten ne kokoontuu. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, oi Quraysh,
jos mä sanoisin teille, että tämän vuoren takana on tulossa armeija hyökkäämään teitä vastaan, uskoisitteko minua? Uskoisitteko mun viestiä? Kaikki vastasi totta. Kai me uskottaisiin. Sä oot aina puhunut totta. Me ei tiedetä sussa muuta kuin totuutta. Me uskottaisiin. Osa varmaan säikähtyä ja sanoi, onko tulossa? Varmasti halusi valmistautua. Sitten kun oli valmistautunut, tässä on myös viisautta. Et välillä on hyvä antaa sen toisen ihmisen antaa sulle se vastaus. Sitten kun ne sanoi, ne vahvisti, ne sanoi, sä puhut totta. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoi heille, että totisesti mä oon Allah subhanahu wa ta'ala lähettiläs. Ja Allah on lähettänyt meidät kutsumaan teitä Allahin ykseyteen. Ja lähettänyt ilouutisella ja varoituksella. Bashiran wa nadhira, mistä Allah kertoo meille useasti Koranissa. Tullut kertomaan ilouutisia ja myös kertomaan varoituksen. Että ilouutinen hänelle, joka tottelee, ja rangaistus ja varoitus hänelle, joka kääntää selkänsä. Silloin kuka oli ensimmäisiä ihmisiä, joka vastusti? Ensimmäinen ihminen ja ensimmäistä joukosta, joka vastusti, oli profeetta sallallahu alaihi wasallamin oma setä Abu Lahab. Se sanoi, tabban laka ya Muhammad. Tuho olkoon sun kanssa ja tuhoutukoon sun kädet ja tuho olkoon sun sukujuuressa. Tabban laka. Oot sä kokoonut tänään meidän tämän takia vaan? Et sä väität meille, että sä oot mukaan profeetta vain. Tabban laka. Pilkkas ja kiros profeetta sallallahu alaihi wasallam. Sitten Allah subhanahu wa ta'ala, mitä Allah laski. Tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Allah laski kokonaisen suuran Abi Lahabista. Ja totisesti hän on tuhoutunut, hänen juuri ja kaikki, hän on tuhoutunut tuhon oma. Tänkö takia sä kokosit? Ja Abu Lahab, kun sä katsot profeetta siirassa, huomaat tosi useasti Abu Lahab, Abu Jahl, nämä samat Quraishin johtajat jatkuvasti aiheuttamassa ongelmia. Kun sä katsot profeetta siirraa, monessa kohtaa sä huomaat. Ne sanoo, me ollaan hänen setiä, me ollaan hänen, hän on meistä. Me tiedetään, hän on valehtelija. Vaikka mitä ne sanoo aikaisemmin? Sadiqul Amin. Mutta nyt kun se viesti tuli, että palvokaa Allah subhanahu wa ta'ala yksin, kaikki muuttuu, ne tietää, että systeemi kokonaan muuttuu. Ne sanoo, ihmisten perässä ne kävelee, kun ihmiset haluaa hyväksyä. Ne sanoo, tää tyyppi vai joo, mä oon hänen sitä. Se on valehtelija. Ihmiset tulee ulkomailta, toisesta kaupungista ne tulee Mekkaan. Ne sanoo, että toi tyyppi sen puhe on niinku seher. Laita korvat kiinni, kun se puhuu. Älä anna sun korva osua, mitä se puhuu, koska kun se osuu, se on niinku seher. Yksi sahabi, kenestä kerrotaan, ennen kuin se oli sahabi, se tuli kaupunkiin, se laittoi korvatulpat päälle suunnilleen. Korvatulpat, että se ei kuule, joku profeetta sallallahu alaihi wasallam rukoili Kaaba edessä. Sitten se mietti, se näki profeetta rukoili kauniilla tavalla ja kauniilla tavalla. Se sanoi, että tämä on kaunis tapa, mitä mä en ole nähnyt ennen. Sitten se alkoi miettiä, se sanoi, subhanallah, sä oot sun oman kansan johtaja. Sä oot aikuinen mies. Miten sä et osaa erottaa, mikä on oikein, mikä on väärin, mikä on haqq ja mikä on batil? Anna miehelle mahdollisuus. Jos se on hyvä, mä hyväksyn. Jos se on väärin, mä hyväksyn. En hyväksy. Sitten kuunteli Koranin jakeita. Se sanoi, subhanallah, onko tämä mistä kansa varoitti? Se sanoi, Muhammed, sun kansa varoitti musta. Ne varoitti susta mulle. Mutta onko tämä se viesti mitä? Sitten profeetta kertoo jakeita ja kertoo. Tai sahabi hyväksy. Ja myöhemmin hänestä tuli iso da'i myös. Mutta me nähdään, että profeetan lähimmät sukulaiset oli myös niitä, jotka jatkuvasti oli sen perässä. Oli profeetan perässä. Jatkuvasti yritti sammuttaa. Ja jatkuvasti yritti lopettaa profeetan viestin. Abu Talib, me tiedetään, Abu Talib kasvatti profeetan ja huolehti siitä. Kun kaikki käänsi selkää, Abu Talib oli hän, vaikka ei uskonut, se piti profeetan sallallahu alaihi wasallam puolta. Mutta sitten sen jälkeen, kun tuli liikaa ongelmia, Quraysh jatkuvasti valitti ja tuli ongelmia. Ja Quraysh sanoi, ja Abu Talib, puhu sun veljen pojalle. Sano hänelle, että se lopettaa tämän viestin. Sano hänelle, että se stoppaa tämä viesti, että se stoppaa nämä asiat. Tarjoa hänelle maallisia asioita, tarjoa hänelle rikkautta, tarjoa hänelle, jos se haluaa johtajuutta ja kunniaa ja kaikki nämä, kunhan se lopettaa tämän tauhidin viesti, tämä Allahin yksyys ja tämä uusi uskonto. Kerro sille ja Abu Talib. Sitten Abu Talib kutsui profeetan ja sanoi, Muhammed, että se kansa on valittanut. Koska nyt poika on uskovainen, isä on epäuskovainen, vaimo on uskovainen, aviomies on tuli liikaa ongelmia niille. Niin ne miettii, että ehkä ne voi puhuttaa profeetan sallallahu alaihi wasallam, jättää tämä viesti ja jättää tämä pointti. Ne sanoi, Muhammed, jätä tämä viesti. Abu Talib sanoi, me annetaan sulle kuninkuus, me annetaan sulle johtajuus, me annetaan sulle omaisuus. Susta tulee rikkaa meistä, me ei tehdä yhtäkään päätöstä ilman sun lupaa. Me annetaan sulle mitä naisia sä haluat, sä voit mennä naimisiin niiden kanssa. Mitä sä haluat? Yksi pointti vaan. Lopetetaan viestiä, Muhammed. Jos ihminen olisi esimerkiksi, miten jotkut
väittää, valehtelija ja näin poispäin. Valehtelijalla on tavoite, että se haluaa saavuttaa jotain, joko johtajuutta tai maallisuutta tai naisia tai jotain se haluaa, mitä se hyötyä. Valehtelijalla on aina joku tavoite. Miksi? Joko se on kunnia tai johto. Profeetalla sallallahu alaihi wasallam tarjottiin kaikki tarjottimelle. Hän sanoi, mitä? Jätä tämä viesti pelkästään. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam vastasi. Profeetta sallallahu alaihi wasallam vastasi. Jos te laitatte auringon mun oikeaan käteen ja kuun mun vasempaan käteen, mä en silti jätä tätä asiaa, tätä amria, miksi mut ollaan lähetetty ennen kuin Allah tekee sen voitokkaaksi tai kuolen sen vuoksi. Tämä on ihminen, joka puhuu totuudenmukaisuudella ja hakilla. Ja sitten alkoi kovat testit. Kovat testit alkoi profeetalla sallallahu alaihi wasallam ja seuralaisille. Profeetta sallallahu alaihi wasallam, monesti kun profeetta rukoili ja palvoi Allahia Kaabassa, Quraysh ja Abu Jahl ja nämä Abu Lahab ja nämä, ne otti eläimen sisäelimiä. Ja kun profeetta sallallahu alaihi wasallam sujudissa, ne kaatoi profeetta sallallahu alaihi wasallam päälle. Niin kuin tiputtaakseen hänen kunniaan. Profeetta seuralaisen otti kiinni. Kokonaisen perheen äällä Yasir, mistä kerrotaan myöhemmin sabran ja äällä Yasir. Inna maw'idukumul janna. Kokonainen perhe, jotka on heikommassa asemassa sen takia, kun ne uskoo Allah subhanahu wa ta'ala ja ne hyväksy profeetan viesti. Kokonainen perhe kidutettu yhdessä Kaaban edessä. Ja sitten kun profeetta sallallahu alaihi wasallam näki niiden tilanteen, eikä pystynyt tehdä mitään, koska muslimit oli silloin vielä heikkoja. Ei pystynyt tehdä eikä vaikuttaa. Eikä Allah antanut lupaa vielä taistella näitä vastaan. Niin mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi heille? Sabran ja ääle Yasir. Olkaa kärsivällisiä Yasirin perhe. Inna maw'idakumul janna. Ja totisesti teidän tapaaminen ja teidän määrän pää on mikä? Al-janna. Ja silloin kun Bilal radiyallahu anhu oli Kaaban edessä, sen ylle laitettiin mikä iso kivi. Ja Bilal, mitä se vastasi? Ahadun ahad, ahadun ahad. Kun hän johtaja sanoi vaan Laat ja Uzza kerran, sanoi vain yksi ja ainut. Ne sorti häntä. 13 vuotta muslimit kävi kovaa testiä läpi, kärsimystä. Mutta siinä oli Allah subhanahu wa ta'alan viisauksia. Ne kävi kovia koettelemuksia. Ja näiden 13 vuoden aikana mitä tapahtui? Profeetalla sallallahu alaihi wasallam laskettiin tämmöisiä jakeita ja suuria. Esimerkiksi monet lyhyet suurat, jotka puhuu Allahin ykseydestä, jotka puhuu paratiisista, imaanin asioista, mitkä nostattaa imaanin, pitää imaanin vahvana. Ne laskettiin näiden aikana. Koska ihminen tarvitsee alussa mitä imaania. Että sun usko on vahva. Sitten kun ihmisen usko on vahva, niin ne hedelmät, mitä syntyy, on amalun salih, hyviä tekoja. Ja sen jälkeen se pystyy kuunnella sääntöjä. Ja tämä on viisaus, mitä kannattaa käyttää myös, kun sä teet ihmiselle da'wa. Jos sä kutsut ihmisen Allahin tielle, älä aloita heti sille, että sä vaan pressäät. Veli, tää on haram, tää on halal, tää on haram. Veli, miksi sä teet näin? Sisko, miksi sulla ei ole huivi? Miksi tätä, miksi tää on haram? Miksi tää ei ole halal liha, ei ole haram? Ihminen ei tiedä, kuka Allah on. Ihminen ei tiedä, kuka profeetta on. Ihminen ei tiedä akhirasta, ei tiedä dunyasta, ei tiedä mitään. Sä vaan laitat sille sääntöjä. Se ei pysty ottaa sitä vastaan. Aisha radiyallahu anha kertoi, että jos tämä uskonto olisi aloitettu meille halalilla ja haramilla, ei pystyttäisi ottaa sitä, me ei oltaisi pystytty. Ja nämä on sahabat, kenestä se puhuu. Mutta Allah aloitti meille imanilla, tiedät sä. Vahvisti meidän iman. Sen jälkeen tuli, että samalla kun sä sanot sille veljelle, koska se 5 rukousta on aina pakollinen, se ei muutu siinä, niin, mutta samalla kun sä sanot, vahvista tämän henkilön iman, kerro hänelle Allahista, kerro profeetasta sallallahu alaihi wasallam, kerro profeetan elämästä, kerro akhirasta, kerro naarista. Kun ihminen on vahva, se pystyy hyväksyä viestejä. Mutta kun sillä ei ole mitään tankissa, bensa on tyhjä, sä yrität sanoa sille aja autoa, se ei pysty ajaa mihinkään suuntaan. Tankki on tyhjä, iman on tyhjä, sä sanot sille, hei, miksi sulla on revenneet housut ja miksi sä oot värjännyt sun hiukset ja miksi tälleen näin? Me aikoinaan ihmisiä heitettiin moskeasta, jos ne näkee, että joku nuori tulee blondi hiukset päässä, ne on värjännyt niinku somppuäjä, joka värjää blondiksi. Wallahi se häirittiin moskeasta, sedät sanoo, että sä tulet blondi hiukset ja tälleen, lähde ulos. Sitten se ihminen, kuka sitä vastassa? Iblis ja sen armeijan sitä vastassa ulkona. Viisaampi on, että ihminen ottaa vastaan, mashallah, Allah toi sut tähän taloon, ja Allah on tuonut se tänne näin, ja Allahumma bäärit, ja tervetuloa, ja hei, ja sä annat sen rakastaa uskontoa. Sen jälkeen mitä käy? Se on väriä, se ottaa hennaa tai jotain muuta. Mutta se itse muuttuu. Se ottaa ne revenneet housut pois, se ottaa ne ketjut, mitä silloin on kaulassa pois. Siskokin, jos se kuulee Allahista näin poispäin, ajan myötä mitä tapahtuu? Se jättää sen huonot teot, mitä se teki. Se muuttuu, mutta älä heti aloita ihmisille heti, hei, haram, halal, sä oot ahlun naar, sä oot ahlun janna. Se on vaarallisille vesille sä oot. Sen takia Allah lähetti, mitkä jakeet? Allah lähetti näistä tässä
tämmöiset kärsivällisyydet imanista, tauhidista, vahvisti uskovaisten uskontoa. Se oli koulu, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam ja Allah pisti ne käymään läpi. Koska sen jälkeen, 13 vuoden jälkeen, jos sahaboille sanottiin siirtäkää toi vuori, ne oli valmiit siirtää vuoria. Koska ne kävi kovan koulun. Nykypäivänä meillä tulee pieni testi, me halutaan heti ratkaisuja. Me pitää muistaa, mitä sahabat kävi. Mutta silloin kun mekkalaiset kieltäytyi, ja mekkalaisilla oli profeetta sallallahu alaihi wasallam kävi tosi vaikeita aikoja, niin profeetta sanoi, mä vähän vaihan tätä maisemaa, mä menen Taifiin, kutsumaan taifilaiset, joka oli lähellä myös. Se mietti, ehkä tää ilmapiirin vaihtuu, kun sä menet uuteen paikkaan, ne hyväksyy helpommin. Profeetta meni Taifiin pitkän matkan niiden luo, samalla viestillä. Mietti, että ehkä tää kansa hyväksyy helpommin kuin mun oma kansa. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoi niille Taifin johtajille niille tauhidista ja kertoi, että hän on Allahin lähettiläs ja näin poispäin. Mitä nämä teki? Ne laittoi lapset riviin, hullut riviin, naiset riviin. Kaikki ne laittoi riviin. Ne antoi osille kiviä, osille hedelmiä, osille mätänty. Ne sanoi, heittäkää häntä. Profeetta sallallahu alaihi wasallam kivitettiin, heitettiin mätäisillä jutuilla. Mieti, sä oot mennyt uuteen paikkaan, sä haluat kertoa niille jotain. Ja sua otetaan vastaan kiville ja roskailla ja kaiken maailman jutulla. Niin paljon, että profeetan sallallahu alaihi wasallam veri vuosi niin paljon, että profeetan sandaalit tarttu jalkaan veren takia. Miettikää, kun joku haukkuu meitä tuolla kadulla. Hei, sinä muslimi, terroristi tai jotain tällaista. Sä suutut heti, sä haluat heti käydä se kimppuun nyrkillä. Mutta sun pitää olla kärsivällinen, koska profeetta sallallahu alaihi wasallam, joka on meidän paras esimerkki, hän oli kärsivällinen. Mitä tapahtui? Enkeli Jibril tuli vuorien enkeleiden kanssa. Sanoi, ja Muhammed, sano meille vaan. Niin vuorien enkelit pamottaa tämän koko kylän yhteen. Anna niille käsky, sun käskyllä koko vuori, 2 vuorta pamahtaa yhteen ja kaikki nämä päätyy tähän näin. Mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam vastasi? Profeetta armo sä näet tässä ja rahma. Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, ei. Mä toivon, että Allah tuo heidän jälkeläisistään ihmisiä, jotka palvelevat Allahia, eivätkä liitä hänen kumppaneita. Et mä toivon, että ehkä nämä ihmiset ei hyväksynyt, mutta mä toivon, että niitä jälkeläisistä tulee ihmisiä, jotka hyväksyvät Allah subhanahu wa ta'ala viestin ja tottele Allah subhanahu wa ta'ala. Monet oli äätän tänään? On mukaan 2. Ja? Tunti mä subhanallah, mä katsoin koko ajan 9. Mä katsoin afan. Katsoin 8:28. Se on miten maghrib tuli näin nopeasti. Eli on aika vielä. Inshallah. Elikkä tosta mitä me nähtiin, profeetta sallallahu alaihi wasallam armo. Kun me luetaan näitä siira-asioita, ei lueta vaan niinku päiväsatuja, vaan otetaan se meidän oma elämään. Sitten kun ihmiset haukkuu sua työpaikalla, haukkuu sua koulupaikalla, haukkuu sun uskontoa, pilkkaa sua, pysy kärsivällisenä. Miksi? Koska paras luomus, paras ihminen, joka käveli maan päällä, kävi kovemman testin. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam oli kärsivällinen. Ja sanoi, ehkä heidän jälkeläisistään tulee uskovaisia. Ja totisesti niistä tuli. Taifista tuli niiden ihmisten jälkeläisistä, jotka teki noin profeetalle. Heidän jälkeläisistä tuli hurskaat uskovaisia. Silloin kun profeetta sallallahu alaihi wasallam kuoli ja ihmiset jätti uskonnon, niin sanotaan, että Mekka ja Medina ja Taif oli ne kylät, mitkä pysyivät vielä uskonnossa. Suurin osa muista heimoista ja kaupungeista jätti. Eli sä näet sen, miten optimistinen profeetta oli sallallahu alaihi wasallam. Ja da'in pitää olla optimisti, sun pitää olla positiivinen siinä tilanteessa. Kun sä näet tilanteen, älä näe se tilanne, näe ehkä siinä viisaus. Ehkä tää ihminen haukkuu mua, mutta ehkä joku päivä Allah ohjaa hänet. Ja sä näet profeetan seuralaisista, monet kääntyi milloin pahimmassa hetkessä, silloin kun ne oli haukkunut profeettaa tai pilkannut tai näin poispäin. Eli da'in pitää olla vahva ja kärsivällinen. Sitten kun profeetta sallallahu alaihi wasallam ennen sitä profeetta lähetti osan sahaboista Abyssiniaan tekemään hijraa, koska niillä oli liian vaikeaa harjoittaa uskontoa. Mutta siihen mä en syvenny. Sitten myöhemmin, kun Allah subhanahu wa ta'ala antoi luvan tehdä hijraa Medinaan, kun Allah antoi luvan matkustaa, niin profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoi eka sahaboille tästä luvasta. Sitten seuralaiset alkoi menee ja näin poispäin. Sitten profeetalle sallallahu alaihi wasallam ei annettu vielä lupaa. Sitten kun tuli lupa Allahilta profeetalle sallallahu alaihi wasallam, että voi mennä tekemään hijraa, niin profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoi, koska profeetta ei antanut Abu Bakrin lähteä. Sitten kun profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoi Abu Bakrille, että Allah antoi mulle luvan mennä ja susta tulee mun seuralainen tämän matkan aikana. Abu Bakr oli niin iloinen. Se oli niin iloinen, se oli niin otettu.
Koska kenen seuraa se saa? Profeetta Muhammedin sallallahu alaihi wasallam seuraa. Ja koko hijra, kun sä katot, ketkä sponsoroi sitä koko matkaa, on ketkä? Abu Bakr ja hänen perhe. Abu Bakr ja hänen perhe. Ketkä toi ruuat, ketkä toi evät, ketkä toi matkaoppaat. Kaikki nämä. Abu Bakr ja hänen perhe. Tosta sä näet, miksi Abu Bakr radiyallahu anhu on korkeammalla tasolla kuin muut sahabit. Monesti jatkuvasti se tulee. Silloin kun hän uskoo, Abu Bakr uskoi ilman kyseenalaistamista. Muut kyseenalaisti, muilla oli vähän shak, muilla oli riitoja, muut ehkä soti profeetta vastaan. Muut ehkä yritti tappaa jopa profeetan. Niin kuin Umar bin Khattab yritti mennä tappaa, sitten se muuttui se matkan varrella. Mutta Abu Bakr ei kyseenalaistanut edes sekuntiikaan, koska hän tiesi Muhammad ibn Abdillah, joka ei valehdellut dunjan asioista, ei valehdellut yhdestä dinaarista ja dirhamista, ei valehdellut tästä tai siitä, ei missään nimessä tule valehtelee Allahista hänen uskonnostaan. Koska nämä ihmiset loppujen lopuksi uskoo Allahin. Ja Abu Bakr oli myös niitä joukosta, joka ei palvonut patsaita. Mutta yleisesti jopa Quraysh, jopa Abu Jahlkin se usko Allahin. Mutta mikä ongelma oli? Se sanoi, me uskotaan Allah meidän Herraa. Mutta niillä oli ongelmia uluhiassa. Ne sanoo, yksi päivä me palvotaan tää patsas, se vie meidät lähemmäs. Toinen päivä tää patsas, se vie meidät lähemmäs. Mutta Allah ei halua tollaista palvontaa. Allah subhanahu wa ta'ala haluaa palvontaa ilman kumppanuutta. La sharika lak. Ei mitään kumppanuutta. Ei mitään, tiedätkö, yhdistäviä. Silloin Abu Bakr ja profeetta sallallahu alaihi wasallam meni yhdessä. Ja sitten ne meni lepäämään luolaan. Tämä matka kestää pitkä, mutta tämän pointti on tällainen, mä menen siirran nopeasti läpi. Me käydään nämä bullet pointit nopeasti läpi. Abu Bakr, kun ne meni luolaan, ja Abu Bakr antoi profeetta sallallahu alaihi wasallam levätä hänen sylissään. Ja esti yhden kivellä sen reiän. Ja toisen luolan reistä Abu Bakr millä esti sen jalalla. Sitten ajan myötä, kun oli siinä niin, käärme purasi Abu Bakria. Mutta Abu Bakr samaan aikaan ei halua herättää profeettaa. Jos sua pyräisessä käärmeessä huutaisit siitä asti, kun sä menet tästä Hussin sairaalaan, sä huutaisit koko matkan. Eiks niin? Abu Bakr purasi käärme, mutta se pysyi kärsiä. Se ei halunnut herättää profeettaa, mutta lopulta profeetta heräsi. Oliko se ikiä, oliko se itku, mihin se heräsi? Mutta se heräsi. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam kysyi, miksi et herättänyt mua aikaisemmin? Ja Rasulla mä en halunnut katkaista sun unta. Mieti, miten paljon Abu Bakr rakasti profeetta sallallahu alaihi wasallam. Ja sitten profeetta teki duaa ja shifaa ja Allah subhanahu wa ta'ala antoi hänelle shifaa. Sitten kun oli siellä luolassa, viholliset alkoi löytää ne reitit ja näin poispäin. Ja kun ne tuli sen paikan ylle, mitä kävi? Silloin Abu Bakr, mitä se sanoi? Ja Rasulullah, jos ne katsoo vaan alas, ne näkee meidän. Ja jos ne näkee meidät khalas, basically me kuollaan. Mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam vastasi? Profeetta sallallahu alaihi wasallam vastasi, la tahzan, inna Allah ma'ana. Älä pelkä, äläkä sure, äläkä säikähdä. Allah on totisesti meidän kanssa. Allah kertoo myöhemmin jakeissa, missä Allah kertoo kahdesta ihmisestä, jossa Allah oli kolmas. Vahva usko. Allah opettaa, profeetta sallallahu alaihi wasallam opettaa meille vahvasta imanista. Se ei tärise. Vahva iman. Ja tämä on todiste, selkeä todiste, koska me eletään ei-muslimiyhteisössä. Tulee ihmiset, jotka sanoo, ei ollut, hän valehteli, hän teki tätä. Nämä on merkkejä, mistä sä huomaat, valehteli ei puhu varmuudella. Valehteli itse sanoo, Allah, ehkä kohta mut saadaan kiinni. Wallah, jos mut saadaankin, me piilota mut, laita mut. Eiks niin? Valehtelu oli tavoite. Eikö sä näkee ihmisiä miekat kädessä ulkona, se sanoo, piilota mut. Ehkä se heittää kaverinkin bussin alle ja sanoo, kunhan hän itse pelastuu. Mutta ihminen on ollut vahva usko. La tahzan, inna Allah ma'ana. Älä pelkää, Allah on meidän kanssa. Allah subhanahu wa ta'ala, joka pelasti kenet? Allah on hän, joka pelasti Musa alaihi salam Fir'aunilta. Profeetta sallallahu alaihi wasallam tietää näitä tarinoita. Tietää. Musa alaihi salam, Harun syntyi vuonna, milloin ihmisiä ei tapettu. Ja Musa alaihi salam syntyi milloin? Vuonna, jolloin ihmiset tapettiin ja kidutettiin ja poikalapsi tapettiin. Harun syntyi vuonna milloin? Kun niitä ei tapettu. Musa alaihi salam syntyi sen vuosi, kun poikalapsi tapettiin. Allah toi Musa tähän maailmaan. Musa tuli. Allah käski hänen äitiään pistää ja lähettämään eteenpäin ja laittaa luottamus Allah subhanahu wa ta'ala. Kuinka iso testi se on? Tämä boksi meni kenen luo? Fir'aunin luo. Se ihminen, joka on tehnyt tämän etsintäkuulutuksen, tehnyt tämän käskyn, että poikia tapetaan. Allahin viisaudella Musa alaihi salamin Fir'aunin vaimo otti sen vastaan ja rakastui Musaan. Ja ei antanut, mitä? Ei antanut, että Fir'aun tappaa sen. Ja sanoi, ehkä tästä tulee meille poika. Pidetään siitä huolta. Fir'aun subhanallah ei ymmärtänyt, että jos poika yksikseen menee tätä jokea pitkin tai yksikseen tulee mun ovelle, niin todennäköisesti tämä poika, joka on Beni Israelista. Koska kuka muu luopuisi pojasta, eikö niin?
Mutta kun Allah suojelee tavalla, mitä ihminen ei voi ymmärtää. Sillä Musa a.s. kasvoi Fir'aunin kotona. Ei vaan se, vaan että Allah subhanahu wa ta'ala rauhoittaa Musa a.s. äidin sydäntä. Niin Musa ei hyväksynyt kenenkään muun maitoa, paitsi kenen? Silloin kun ne etti, kuka pystyy antaa teille maitoa? Kuninkaan poika nyt, koska se sai se titteli. Royal Family, se pääsi suoraan ovesta sisään. Silloin ne sanoi, tätä tilannetta voi pelastaa vaan joku ihminen. Sitten Musan sisko sanoi, se sanoi, mä tiedän kuka pystyy, kenen maito se hyväksyy. Ja sanoi, tää on hätätilanne, sun kieltänyt kaikki nämä naiset. Jokainen halusi sen palkan. Kultaa ja tällaista. Sitten Musa a.s. äiti tuli. Ja hetykseltä se nappasi kiinni ja joi ilman ongelmia. Mitä nyt tapahtuu? Ne ei ymmärtänyt siinäkään, että ehkä tämä on hänen äiti. Ja hän on Beni Israel, että tämä poika pitää tappaa. Miksi? Koska Fir'aun näki unta, että se tapetaan lapset. Eikö niin? Ei tajunnut sitä niin. Sitten Musa äiti, ensinnäkin se sai sydämen rauhaa, kun se näkee, että poika voi hyvin. Se kasvaa kuninkaan talossa. Ja Musan äiti sai vielä palkkaa siitä, kun hän juottaa omaa lastaan. Allah subhanahu täällä, profeetta sallallahu alaihi wasallam tietää, inna Allah ma'ana, la tahzan inna Allah ma'ana. Totesi, että Allah on meidän kanssaan. Että kun Allah suojelee jopa tulessakin, Ibrahim a.s. Ihminen ymmärtää sen, että ihan sama mistä se tulee, Allah suojelee. Sitten, kun mennään eteenpäin nyt, ja tämän mä otin ylös, koska tämä on mun mielestä yksi kauniimmista asioista, kun sä luet siiraa ja sä luet profeetan sellaisen elämänkertaan. Tämä on yksi hetki, mikä on tosi kaunis. Ja tämä on yksi Ummu Ma'badin kuvaus. Tämä oli nainen, joku palvelija, se teki töitä. Perusnainen, vanha rouva. Se kertoo siitä, kun se näki eka kertaa profeetta Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ja se näki milloin? Silloin kun profeetta matkusti Abu Bakrin kanssa ja niiden matkaoppaan kanssa, kun ne oli menossa. Se näki. Ja miksi mä tykkään ottaa siiran, kun mä kerron näitä ihmisten sanoja? Koska se ymmärrät, miten ihmiset näki profeetan, eikö niin? Jos mä vaan sanon, profeetta on näin, profeetta on näin, profeetta on näin, ehkä me ei saada mitä irti. Mutta Ummu Ma'bad kertoo eka kerran, kun se näki profeetan. Rasulullah, sä näet, kuka hän oli. Ummu Ma'bad, annetaan hänen kertoa se kuvaus. Se sanoi, että tämä henkilö, jota mä näin, hän oli kirkas, säteilevä mies. Hänellä ei ollut liika lihavuutta eikä heikkoutta. Eli se oli keskitasoinen. Hänellä ei ollut liian lyhyt eikä liian pitkä, vaan keskikokoinen. Hänen kasvonsa olivat säteilevät kuin täysikuu, mistä sahabat kertoo useasti. Toinen sahabi sanoi, mä katsoin profeettaa, sitten mä katsoin täysikuuta. Sitten mä katsoin profeettaa, sitten mä katsoin täysikuuta. Aina kun mä katsoin täysikuuta, täysikuu on niin kaunis asia, eikö niin? Mutta aina kun mä katsoin täysikuuta, mulla tuli ikävä profeetan kasvoja, sallallahu alaihi wasallam. Se sanoi, hänen kasvonsa olivat säteilevät kuin täysikuu. Hänen silmänsä olivat suuret ja mustat. Hänen katsensa oli rauhallinen. Ja kun ihminen katsoo rauhallisesti, hänen katsensa oli rauhallinen. Tämä on ehkä yksi yksityisimmistä kohdista, mistä kerrotaan profeetta sallallahu alaihi wasallam. Hänen hiuksensa eivät olleet täysin kiharat, eivätkä täysin suorat, vaan aaltoilevat hiukset. Hänellä oli arvokas hiljaisuus. Eli kun profeetta sallallahu alaihi wasallam oli hiljaa, siinä oli arvokkuutta. Ja kun hän puhui, hänen sanansa olivat selkeitä ja totuudellisia. Kun hän antoi käskyn, se toteutettiin heti ilman mitään riitaa. Hän oli aina iloinen, lempeä ja helposti lähestyttävä. Ja tämä on tärkeitä pointteja, mitä uskovaisilla pitää olla. Että ihmiset näkee sun kasvosta khairia, positiivisuutta, ja ne pystyy puhumaan sulle niiden ongelmista ja lähestyy. Hän oli aina iloinen, lempeä ja helposti lähestyttävä. Mutta samalla arvokas ja kunnioitusta herättävä. Hän ei ollut kova, eikä hän loukannut ketään. Hän ei ollut äänekäs markkinoilla, eikä hän halveksinut ketään. Hän oli kuin säde, joka loisti pimeydessä. Ja kenelle Ummu Ma'bad kertoo tästä tarinasta? Se kertoo hänen miehelleen. Kenestä? Miehestä, ketä se näki matkalla. Ja myöhemmin se mies kertoi, niistä tuli uskovaisia, ja kertoi, että tämä oli pakko olla profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja se kaveri oli hänen lähettilänsä. Eli meidän pitää nähdä veljet ja siskot, miten ulkopuolinen näki profeetta sallallahu alaihi wasallam, joka oli ei-muslimi sinä hetkenä. Se ei tiennyt, kuka tämä ihminen on. Mutta ne piirteet, kun se näki, että tämä ei ole normaali ihminen. Tässä on jotain erikoisuutta. Ja
siiran oppineet, ne käyttää tätä runoa tosi paljon, kun ne kertoo profeetasta. Koska me voidaan puhua paljon, eikö niin? Mutta tässä sä näet vanha rouva, joka ei edes varmastikaan uskonut, että noin 2000 vuoden päästä hänen runoa käytetään profeetan elämässä. Ja hän ei tiennyt, että hän tapasi silloin parhaimman Allahin luomuksen, kun käveli maan päällä. Sitten hijra meni ja profeetta Abu Bakr meni Medinaan ja ihmiset otti iloisesti vastaan. Ne odotti jatkuvasti. Anas ibn Malikin tarinassa me kuullaan. Ne odotti ja Muhammed tuli, kaikki meni. Se oli uutinen ei pitänyt paikassa. Toinen päivä ne sanoi, tänään Muhammed tuli, ei tullut. Kukaan ne odotti siellä portilla. Medina. Ne odotti profeetta sallallahu alaihi wasallam. Jokainen alus, että profeetta tulee hänen kotiin. Sitten se päivä, kun Anas ibn Malik kertoo se päivä, kun profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam astui Medinaan, niin se oli niin kuin Medina laitettiin valot päälle. Nuur meni joka suuntaan Medinassa. Subhanallah. Nuur, ihan kun se vallotti koko Medinan kadut. Kertoo siitä, milloin Anas ibn Malik kertoo, silloin kun profeetta kuoli, me tullaan siihen. Mutta silloin jokainen perhe toivoi ja profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoi heille, että tämä kameli on käsketty, se pysähtyy siihen taloon, mihin Allah on tarkoittanut se pysähtyä. Eli älkää yrittäkö pysäyttää sitä niin. Kaikki toivoo, että profeettan kameli pysähtyy niiden kodin edessä. Ja aina kun se menee ohi, ne on surullisia. Suuri tappio. Tiedätkö, kun ihminen menettää iso rahan. Ne oli tappio, ne miettii, miksi ei ollut minä tänään. Sitten se meni. Kenen kodin eteen se meni? Abu Ayyub al-Ansari. Se pysähtyi, joka on myös special sahabi, kenen elämästä tullaan joku päivä puhumaan. Sitten se meni sinne niin. Ja silloin kun profeetta sallallahu alaihi wasallam tuli, ihmiset toi lahjoja. Joku toi rahaa, joku toi omaisuutta. Joku toi rahaa, joku toi omaisuutta, joku toi tavaroita, joku toi tällainen. Ja Rasulullah, ja Rasulullah, ja Rasulullah. Ja Rasulullah, tämä on lahja. Ja Rasulullah, tämä on lahja meiltä. Silloin Anas ibn Malikin äiti tuli. Sä näet miten uhras olla. Sen takia mä aina tykkään pysäytyä tähän hetkeksi. Anas ibn Malikin äiti tuli ja sanoi, ja Rasulullah. Ja Rasulullah, mulla ei ole paljon omaisuutta. Eikä rahaa. Eikä mitään, mitä mä voin antaa. Mulla ei mitään, mitä mä voin antaa sulle, ja Rasulullah. Mutta mulla on mun poika, Anas ibn Malik. Ota hänet itsellesi palvelijaksi. Ota hänet itsellesi työntekijäksi. Ota hänet itsellesi sun talon väeksi. Se on sun äiti, joka uhrasi oman poikansa, antoi. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam otti iloisesti hänet vastaan. Ja Anas ibn Malik eli hänen parhaat vuodet. Kenen kanssa? Profeetta Muhammedin kanssa sallallahu alaihi wasallam. Koska hän ymmärsi, että tämä on paras Allah subhanahu wa ta'ala luomus. Opetukset ja jatkuvat opetukset ja viisaudet ja näin poispäin. Sitten Anas kertoi, että profeetan luonteesta ei ikinä sanonut mulle, Anas, miksi sä teit näin, tai miksi sä tehnyt näin, tai mikä sua vaivaa, ja Anas, veli, ihminen hengaa meidän kanssa 1-2 päivää, meillä tulee riita. Eiks niin? Sä näet 2 kaverusta mennä yhdessä matkailu, kun ne tulee takaisin ja sanoo, mä en halua puhua meidän kanssa. Miksi? Veli, se on eri tyyppi, mitä mä luulin. Se on tätä, se on sitä, se veli rahaa välistä. Me mentiin ravintolaan, se pisti mut vaan maksaa. Tää tyyppi, se teki meille oharit. Niitäkin ollaan kuultu. Bussi meidän piti mennä yhdessä, se yksin meni etti meitä. Ihminen on meidän kanssa 1, 2, 3 ja 4 päivää, se näkee meidän virheet, eikö niin? Sä oot Umar ibn Khattab sanoi, älä kehu mulle ihmistä, kenen kanssa oot asunut tai tehnyt kauppaa. Tehnyt kauppaa, mikä se 3 oli? Tai matkustanut. Sä et tunne sitä. Kun sä menet matkalle, sä näet, tulee tiukka tilanne, rahaa on vähissä, ruokaa vähän. Tekeekö oharit sulle vai jakaksi? Eikö niin? Jos sä asut ihmisessä, mashallah, on helppo laittaa kamis päälle moskeassa. Sä laitat sun kreen päälle, sä loistat niinku täyskuu, eikö niin? Ne kaikki tietää susta vaan hyvät puolet. Mutta sit kun sä menet kotiin, mitä tapahtuu? Monsteri yhtäkkiä tulee. Ollaan jotkut ihmiset, niiden vaimot valittaa niistä. Ja sanotaan, ihminen ahlul khair moskeassa, saffun awwal. Se tulee kotiin, se on monsteri. Ulkona se on kissa. Tee näin, akhi, mashi. Tee näin. Tämä, akhi al-habib, hayakallah. Koti se menee. Missä on leipä, missä on juoma, missä on mun ruoka. Se rikkoo seinät, se rikkoo tällainen. Sahaba oli bil'aks. Ulkona ne oli leijoni. Mutta kotona ne oli perheelle niinku kissoja, lempeitä. Kunnes tilanne vaatii. Se on niiden tapa. Mutta mitä meidän ongelma on bil'aks? Miksi mä päädyin tähän tarinaan? Anas ibn Malik eli profeetan kanssa. Ja sanoi totisesti, tämä ihminen. 10 vuotta mä elin, ei ikinä kritisoinut mua, ei ikinä sanonut musta pitää negatiivista. Tiedätkö, kuinka paljon se vaatii? Anas ibn Malik vielä kertoi, se sanoi vielä, yksi päivä profeetta antoi mulle tehtävän. Ja mun piti hoitaa se tehtävä. Ja mä unohdin, mä menin leikki lasten kanssa. Anas oli myös lapsi siinä tilanteessa. Mä menin leikki, mä unohdin profeetan käskyt. Nyt sä näki, joku koski mun olkapäähän.
Mä katon taakse. Se oli profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam hymyillen. Se sanoi, ja Unais, oi pieni Anas. Jopa hän ei sanonut Anas, hän sanoi, ja Unais, oi pieni Anas. Teit sä mitä mä käskin sun? Se sanoi, ja Rasulallah, nyt mä menen tekemään. Profeetta hymyillen, se meni tekemään. Anas kertoo parhaimmat ajat, mitä mulla oli profeetan kanssa sallallahu alaihi wasallam. Että me nähdään profeetan piirteitä missään. Niiden ihmisten kautta, jotka on hänen ympärillään, niin kuin se Ummu Ma'bad ja nää. Mutta nyt mä haluan siirtyä hijrasta. Mihin? Profeetan sallallahu alaihi wasallam, koska Mediinassa alkoi uusi aikakausi. Alkoi johtajuus, profeetan rohkeus. Oli profeetan johtajuus, rohkeus, miten profeetta sallallahu alaihi wasallam rakensi yhteiskuntaa. Koska Mekassa me nähtiin sallallahu alaihi wasallam, me nähtiin miten hän oli kärsivällinen, näin, eikö niin? Mutta nyt tulee se aika, kun tuli johtajuus. Miten profeetta sallallahu alaihi wasallam yhdisti muhajirit ja ansaarit yhteen. Yksi muhajir, yksi ansar totte veljiä. Ja ne oli valmiit luopua kaikista toistensa takia, eikö niin? Niistä tuli veljiä. Rakastetumpia toisinaan kuin niiden omat biologiset veljet jopa joskus. Valtio, joka levisi vuosien sisällä. Ja ensimmäisiä asioita, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam käski rakentaa, oli moskeja. Ja tässä me ymmärretään, että moskeja on meidän pääkonttori, eikö niin? Kun sahaboilla tuli ongelma, ne kokoontui moskeijassa. Ne teki shura. Nyt esimerkiksi meillä on yhteiskunnassa ongelma yhteisössä, eikö niin? Meidän nuoret muslimiveljet on mennyt huumeiden teihin ja meidän siskot on mennyt huumeiden teihin ja baareihin ja rikollisuuteen ja tappamiseen ja gang ja kaiken maailman, eikö niin? Uskovaisen tehtävä olisi tulla moskeja yhteen pohtimaan, miten me voidaan ratkaista tätä asiaa. Mennä heidän luo ja kutsua heidät takaisin, eikö niin? Kertoo heille viisaudelle tämä uskonto, tämä nuur, mikä sulla on annettu. Sä näet ihminen, sen nimi on Abu Bakr, tai Omar, tai Ali, tai Muhammed, ja se on kadulla isoin dealeri. Se ei voi toimia näin, eikö niin? Sen takia tässä me opitaan profeetalta sallallahu alaihi wasallam johtajuus, minkälainen on oikeanlainen johtaja, miten oikeudenmukainen hän oli. Profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoi, kun profeetalle oli mies, joka oli varastanut, ja sitten hänelle piti tehdä se rangaistus, mitä varkaille tulee. Sitten ne sanoi, että tämä on korkeasta perheestä, ja Rasulallah, anna hänelle vähän armoa. Tämä ei ole köyhästä perheestä, tämä on high level. Please, ja Rasulallah, anna sen niinku virheen slaidaan. Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, jos se olisi vaikka mun oma tytär Fatima, mä pistäisin sen rangaistukseen. Koska se sanoi entiset kansat, miksi ne tuhoutuu? Koska ne laittoi rangaistukset vaan heikoille. Ja aina kun tuli rikas mies, se maksoi itsensä ulos. Tai ne sanoi, tämä ihminen on mashallah liian korkea, että näin poispäin. Maksoi itsensä ulos. Profeetti kielsi tästä. Oikeudenmukaisuus. Kaikista oikeudenmukaisin. Ja me nähdään, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam teki shura esim. Badrin sodassa, kun alkoi. Se ei edes pitänyt olla alun perin olla sota. Se piti olla vaan matka, missä ne käy hakemaan niiden tavarat ja tulla takaisin, eikö niin? Koska Quraysh oli ottanut niiden tavarat ja tehnyt niille kauppoja. Ja jos mennään hakemaan Qurayshilta meidän tavarat, niiden karavanin. Yhtäkkiä Quraysh sai tietää ja armeija on valmiina. Ja profeetalla sallallahu alaihi wasallam tuli viesti, että Quraysh on valmistanut armeijan, niin ne odottaa tuolla ja tuolla. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam, ne odottaa Badrin ja näissä alueissa. Profeetta sallallahu alaihi wasallam teki shura sahaben kanssa. Wa amruhum shura bainahum, Allah kertoo. Ja heidän välillä on shura. Se on Allahin subhanahu wa ta'ala käsky ja Allah kertoo meille, että se on Allahin kertoo meille Koranissa, että uskovaiset pitää tehdä shura. Profeetta, joka on paras, teki shura ihmisten kanssa. Mitä mieltä sä oot Bilal? Mitä mieltä sä oot tämä? Mitä mieltä sä oot tämä? Ihmiset kertoo visioita, eikö niin? Jokainen kertoo idea. Shurassa on paljon viisauksia, mutta yksi viisauksista on, kun sä neuvottelet sun seuralaisten kanssa. Tai jopa isäkin perheessä, jos hän tekee shura. Myöhemmin, kun sä meet niiden mukaan, mitä ne sanoo, tai sä vaikka kuuntelet, että sanoo, mashallah, tää on tosi hyvä idea, mennään tällä näin. Ollaan tutkittu, että se ihminen, joka on antanut sen itse, myöhemmin se noudattaa sitä sääntöä itsekin paremmin. Koska se sanoo, mä olin osallisena siinä. Mutta jos sä tuot ihmiselle vaan sääntöpaketti, no niin tää on sääntö, sä noudatat. Ehkä se sanoo, lähde menemään, noudata. Sitten sulla tulee toinen ongelma. Profeettikin shura. Badrin sota, ennen Badrin sota, profeettikin shura. Kysy ansaareilta, kysy muhajireilta, mikä tilanne, mitä tehdään, mitä mieltä te ootte. Muhajirit sanoi, ja Rasulullah, all in. Kaikki peliin, me ollaan valmiita, ja Rasulullah. Ihan mitä sä sanot meille, me mennään tänään. Sitten mitä kävi? Profeetta toisti sitä kysymystä, sallallahu alaihi wasallam, toisti ja toisti. Sitten sahaboista, Sa'ad ibn Mu'ad, jos mä en väärin muista, se sanoi, ja Rasulullah, sä oot nyt toistanut toi sama, niinku, mä luulen tuo kysymys, ehkä, onko se tarkoitettu meille, ja Rasulullah? Oot sä osoittanut tuon kysymyksen meille ansaareille? Koska muhajirit oli jo vastannut, tiedätkö, mutta profeetta silti kysyi. Sitten kun profeetta sallallahu alaihi wasallam näytti myönteikyyttä ja näytti myöntävästi, niin Sa'ad ibn Mu'ad sanoi, ja Rasulullah, me uskotaan, että wahyi tulee sulla taivaasta. Me hyväksyttiin sun viesti. Me hyväksyttiin, sä oot Allahin lähettiläs. Me hyväksyttiin täydellisesti, mitä sä sanot, ja Rasulallah. Sä oot meille rakastetumpi, ja Rasulallah. Sä oot meille arvokkaampi, ja Rasulallah. Jos sä sanot meille tänään,
Menkää tuon meren läpi. Me mennään ilman kysymystä, me mennään meren läpi. Ansar on sun mukana. Ja miksi tämä oli niin tärkeä pointti? Mikä on siinä tärkeä pointti? Bedrin sota oli Medinan ulkopuolella. Ja Ansarilla oli sopimus profeetan kanssa, että ne suojelee profeetta Medinassa, eikö niin? Eli ne on täys oikeus sanoa, ja Rasulallah, meidän sopimus oli Medinassa, nyt on Bedrin alue, se on sinä ja sun Quraysh-veljet voitte puolustaa itteen, eikö niin? Niin kuin Muussa ja näin historiat, kun katsoo niiden kansalaiset sanoo, mene sinä ja sun herras taistelemaan. Kelaa kokonainen kansa sanoi profeetalle, sinä ja sun herra, menkää yhdessä taistelemaan. Ne sanoi, me ei sanota näin sulle, ja Rasulallah. Jos sä sanot meille tänään, menkää meren läpi, me mennään meren läpi. Halki, mitä sä sanot meille? Profeetta oli tosi tyytyväinen Sa'ad ibn Mu'adin vastauksen. Ja myöhemmin Sa'ad ibn Mu'ad, se oli ehtinyt olla muslimina 203 vuotta. Se ei ehtinyt olla monta vuotta muslimina. Mutta hänen islamista sanotaan, että kun Sa'ad ibn Mu'ad kuoli, Allahin arsh heilu sen takia. Allahin arsh ei ole heilunut yhdenkään sahabin takia. Mutta profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoo, että Sa'ad ibn Mu'adin takia Allahin arsh heilu. Että mistä se kertoo? Että sahabi oli profeetan silmissä ja Allahin silmissä erittäin arvokas. Ja mikä voi olla se hetki, mikä sai sen tason tohon, voi olla se hetki, mitä se sanoi profeetalle Bedrin sodassa. Koska se oli ensimmäinen sota, mitä muslimit kävi. Munafiqit oli ottanut osan armeijasta. Oli vaikea tilanne, että ihminen pystyy vahvistamaan profeetan sallallahu alaihi wasallamin viestiä ja sanoi, Rasulallah, me tullaan sun mukaan. Niin se voi olla se syy myös. Wallahu a'lam, mutta se voi olla ne hetket, milloin Sa'ad ibn Mu'ad erottautui muista. Ja sen takia on tosi tärkeää opiskella heidän elämästään, että me ymmärretään, mitä kaikkea ne uhras profeetan takia. Mutta nyt taas mä menen yhteen pointtiin. Mitä Urwa, joka oli silloin Qurayshilainen johtaja, mitä se sanoi Muhammedista silloin, kun tehtiin Hudaybiyan sopimus. Silloin, kun muslimit piti tehdä umrah. Inshallah, kun siira käydään läpi diipimmin, niin sitä käydään läpi. Niin Urwa sanoi Qurayshille, kun Quraysh oli lähettänyt sen tutkimaan ja katsomaan, kuka Muhammed on ja mitä sen tarina on. Totta kai ne tunsi hänet, mutta nyt tuli uusi Muhammed, joka oli johtaja. Ja sanoi, me vähän tutkia ja tarkastaa tilannetta. Sitten kun Urwa tuli ja katsoi, miten profeetta sallallahu alaihi wasallam oli ja miten seuralaiset oli profeetan kanssa ja mikä tilanne siellä oli, niin Urwa tuli takaisin Qurayshin luo. Eri sydämellä kuin millä hän lähti. Hän lähti sydämellä, että tänään nämä ei tuu, muslimit ei tuu Ka'baan, ne ei tuu tänne näin, me sanotaan niille menkää takaisin näin poispäin. Ja siinä Sulh Hudaybiyassa on paljon hikmaa, mä en mene siihen, koska ei ole aikaa. Inshallah, kun siiraa käydä läpi, niin sitä käydä diipimmin. Mutta mä haluan vaan yhtään yhden kohan tästä tarinasta. Urwa, kun se tuli Qurayshin luo, se sanoi, oi Quraysh. Ja muistakaa taastaan ei-muslimi tänä hetken. Se hetki, kun se sanoi, se on ei-muslimi. Qurayshilainen johtaja, joka oli muslimeiden yksi iso vihollisista. Kun se näki, miten sahabat, ansaarit ja muhajirit, mitä profeetta toi ne yhteen ja teki niistä veljiä yhdellä. Allah, mikä teki näistä veljiä? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kaikki ne tuli sen lipun alle ja sen viestin alle. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sitten kun se näki, miten ne suojeli ja puolusti. Urwa sanoi, mä oon käynyt kuninkaiden luona. Mä oon nähnyt keisareita. Mä oon nähnyt Kisra eli Persian johtajan. Mä oon nähnyt Najashin. Mutta mä en ole koskaan nähnyt yhtäkään kansaa, joka kunnioittaa johtajansa, kuten Muhammed ja seuraalaiset kunnioittavat häntä. Sallallahu alaihi wasallam. Kun profeetta puhui, he hiljenivät täysin ja kuuntelivat tarkasti. Ja eivät nostaneet ääntään hänen edessään. He kilpailivat siitä, kuka palvelee häntä. Ne kilpaili siitä. Kun hän teki wudu, ne riiteli, kuka saa sen wudu veden siitä. Niin. Lopuksi Urwa teki johtopäätös, ja se oli johtaja. Urwa sanoi Qurayshille, se sanoi, jättäkää nämä ihmiset, koska nämä ihmiset ei koskaan tule jättää niiden profetaa. Eli Urwa oli hämmästynyt, mistä Urwa ibn Mas'ud oli hämmästynyt siitä, että hän oli nähty että se oli nähnyt maailman suuria hallitsijoita, mutta ei koskaan sellaista rakkautta, kunnioitusta ja lojaalisuutta, kun profeetta sallallahu alaihi wasallam oli hänen seuralaisten välillä. Ja kun profeetta sallallahu alaihi wasallam, jos me katsotaan lyhyesti hänen palvontansa. Profeetalla oli tapana öisin rukoilla ja palvoa Allahia paljon. Aisha radhiyallahu anha kertoi, että se oli hänen khuluq, profeetan käytös ja elämys oli Korani. Kaikki mitä Korani käski ja sanoi ja kiersi, että profeetta sallallahu alaihi wasallam eli sen mukaan. Ja profeetalla sallallahu alaihi wasallam oli tapana mikä? Rukoilla yörukouksia ja tehdä paljon duaa. Profeetan sallallahu alaihi wasallam rukoili niin paljon, että ne sanoi,
Aisha radiyallahu anha kysyi, ja Rasulallah, Allah on antanut sun synnit anteeksi, entiset ja tulevat ja kaikki. Sä oot puhdas, Allahin silmissä sulla ei mitään. Et miksi sä teet näin itsellesi, että sä rukoilet niin paljon, että sun jalat turpoo ja halkeilee? Sitten profeetta sanoo, afala akunu abdan shakura, eks mun pitäisi olla siitä vielä kiitollisempi palvelija? Eks mun pitäisi palvella Allah subhanahu wa ta'ala vielä enemmän sen takia? Ja kun sä katsot sahabojenkin elämää, kun niille annettiin ashr mubashirin, annettiin, että niille kerrottiin, että olette ahlul jannah, ne palvoo Allah vielä enemmän. Mutta minä ja sinä, Allah on musta'an, jos sulle sanotaan tänään, sä oot ahlul jannah, voi olla, että sä sanot, Allahumma barik, tiketti valmiina paratisi, ei tarvitse enää rukoilla, alhamdulillah, sä lähdet sun omille teille. Sen takia sulle ei anneta tollaisia tikettejä tai tollaisia lupauksia. Sen takia Allah valitsi hänen profeetan seuralaiset. Koska ne ei ollut niin kuin minä ja sinä. Ne oli parhaimpia profeetojen jälkeen. Mitä profeetalla oli sallallahu alaihi wasallam tapana tehdä? Profeetta öisin rukoili. Sano ummati, ummati, oi Allah mun kanssa, oi Allah mun kanssa. Jatkuvasti itki ja pyysi, ja Allah, mun kanssa, mun kanssa. Profeetta sallallahu alaihi wasallam itki hänen kansansa takia. Ketkä kanssa? Siihen kuuluu minä ja sinä. Siihen kuuluu kaikki, jotka sanoo, ashhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Profeetta itki päivät, yöt, ummati, ummati ja Allah. Ja sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam kerran sanoi sahaboille, mulla on ikävä mun veljiä. Mulla on ikävä mun veljiä. Profeetta oli sahabojen keskellä, sanoi, mulla on ikävä mun veljiä. Sahaba vastasi, ja Rasulallah, eikö mä olla sun veljiä? Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi heille, te olette mun seuralaisia, mutta mun veljet on ne, jotka tulee mun jälkeen. Ne ei ole nähnyt mua, mutta ne on uskonut mua. Mieti sitä niin. Profeetta sanoi tuota kenelle? Sahaboille, ihmiset, jotka uhrasi niiden oma henki ja omaisuus, kaikki. Siitä nuo profeetan rivissä. Mutta profeetta sanoi, että mulla on ikävä mun veljiä. Profeetalla sallallahu alaihi wasallam on ikävä mua ja sua ja uskovaiset, jotka usko häneen ilman, että mitä? Ollaan nähty. Ja luulet, että se jää siihen vaan. Tuomiopäivänä profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoo, että kun tuomiopäivänä on vaikea tilanne, aurinko tulee ihmisten lähelle ja tuomiopäivä kestää monta vuotta ja ihmiset odottaa vaan, että tuomio alkaa, vaan ne odottaa. Ne menee profeettojen luo, ne sanoo, please, me Allahin luo, oi Adam, oi Nuh, please, me Allahin luo, Musa, me Allahin luo. Sano, että se aloittaa tää hisab, tää on jo liian vaikea. Me ollaan seistyä, Allah kertoo yhdessä jakessa, että tuomiopäivä kestää 50 000 vuotta. Mieti, sä odotat sitä vaan, sitä hetkeä. Please, ne meni eri profeettoille. Adam ja Nuh sanoi, mulla on mun omat ongelmat tänään, mulla on mun omat asiat, mitä mun pitää huolehtia. Ja ne menee Muusan luo, ja Muusa sanoi, mulla on tänään oma asia, tänään itse, nefsi. Ne menee Iisan luo, ne menee täällä, kaikki sanoo nefsi. Sitten kun ne menee profeetan luo, ihmiset menee profeetta Muhammedin luo, sallallahu alaihi wasallam, ja sanoo, ja Muhammad, ja Rasulallah, please, me Allahin luo, tee dua, että hisab alkaa vaan. Sitten profeetta sanoo, ana lähä, o kama qaala nabi. Allah, profeetta antaa myönteisen vastauksen. Tämä on mun tehtävä. Minä teen sen. Ja profeetta menee ja rukoilee ja palvoo Allah ja tavalla, mitä ei ole tehty. Ja tekee sujud. Ja mitä hän sanoo? Ummati ja Allah. Mun umma ja Allah, mun umma. Sitten Allah sanoo, ota osa sun ummasta helvetin tulesta. Sitten osa otetaan. Profeetta jatkaa, ummati. Sitten ota toinen osa. Otetaan. Kunnes sanotaan jopa, että se, jolla on vähänkin iman, ota. Niin billahi alaikum, veljet ja siskon. Profeetta sallallahu alaihi wasallam, joka yörukouksessa teki dua meille. Ummati. Profeetta sallallahu alaihi wasallam, joka sanoi hänen sahaboille, että mulla on ikävä mun veljiä ja mun siskoja. Koska ei ymmärretä vaan siitä, että se on vaan veljille, se on kaikille. Sitten kun sahabat kysyivät, ja Rasulallah, eikö mä olla sun velji? Ei, totta mun seuralaisia. Mutta mun veljet on ne, jotka hyväksyy mut ilman mitä? Ilman, että ne on nähnyt mua. Profeetta sallallahu alaihi wasallam, joka opetti meille, miten me eletään. Profeetta sallallahu alaihi wasallam, joka tuomiopäivänä tulee Allahin eteen ja tekee dua ja sanoo mitä? Ummati, ai Allah, mun kanssa ja Allah, suojele niitä. Niin billahi alaikum, veljet ja siskot, eikö se ole oikeudenmukaista, että me seurattaisiin hänen viestiä? Eikö se olisi oikeudenmukaista, että me noudatetaan ja me kuunnellaan, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi? وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Se mitä Muhammed tuo, mitä profeetta tuo, Allah sanoo Koranissa, se mitä profeetta tuo, ottakaa. Ja mitä hän kieltää, jättäytykää. قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ. Allah kertoo, jos te sanotte, että te rakastatte Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, sano heille, oi Muhammed, että seuratkaa minua. Eli seuratkaa Muhammedia, yuhbibkumullah. Allah subhanahu wa ta'ala tulee rakastamaan teitä. Allah kertoo meille jo.
Ja me nähdään tässä, miten profeetta välitti meistä. Niin eikö se ole oikeudenmukaista, että minä ja sinä, sen sijaan, että me seurattaisiin näitä idoleita, mitä me ollaan otettu itsellemme idoleiksi, tai räppäreitä, tai musiikoita, tai huumediilereitä, tai näitä malleja, tai näin poispäin, tai jalkapalloilijoita jopa, että me laitetaan ne edelleen kaikkia, niin eikö profeettalla sallallahu alaihi wasallam ole enemmän oikeutta meitä kohtaan? Luulet, että toi räppäri, tai toi julkis, tai toi malli, tai näin, luulet, että se on menettänyt yhtäkään yöunta sun takia? Luulet, että se tietää edes, kuka sä oot? Jos sä oot tänään täällä tai et ole täällä, luulet, että se tietää, kuka sä oot. Mutta profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam, joka teki duaa ja pyysi Allahilta armahtamaan sua ennen kuin sä edes synnyt, niin eikö hän ansaitse kaikilla kunnioituksella ja kaikilla rakkaudella, että me seurataan häntä? Eikö hän ansaitse, että me rakastetaan häntä enemmän, kuin me rakastetaan jopa meidän perheitä ja itseämme? Umar bin Khattab kerran tuli profeetalle ja sanoi, ja Rasulallah, mä rakastan sua enemmän kuin kaikkia muuta, ja Rasulallah. Mutta mä rakastan mun nafsia enemmän kuin mä rakastan sua. Ne oli rehellisiä. Sahabat oli tosi rehellisiä. Ne ei ollut niinku, sanoinko mä uudestaan, niinku minä ja sinä. Ne ei ollut niinku me. Ketä sä rakastat? Allah, mä rakastan eniten. Ketä sä rakastat eniten? Allah subhanahu wa ta'ala. Ketä muuta? Profeetta Muhammedin salat. Allahin uskonto. Izza, mashallah, Quran. Sä oot ihan. Hei sun sanotaan, hei tuu Fajr moskeja. Wallahi veli, huomenna aamuvuoro. Inex ja Transval ja varastot odottaa mua. Sulla sanotaan, että tää on haram, jätä se. Veli, Allah on ghafur rahim. Sä sanot, hei veli, miksi sä teet tälleen näin? Miksi syöt vaikka tätä tai sitä? Tai miksi sä teet tälleen? Tai miksi sä valehtelet? Allah on ghafur rahim. Allah on ghafur rahim. Leikin shadidul iqab also. Se on myös, Allah subhanahu wa ta'ala myös shadidul iqab. Miksi sä olet Allahilta vain yksi sifaat ja piirteet ja sä jätit toisen? Sä sanot, Allah on armollisin ja armahtamaisin. Sen takia se on tosi tärkeää tietää tämä. Se on tosi tärkeää, että me noudatetaan ja seurataan profeetta sallallahu alaihi wasallam elämää. Ja noudatetaan hänen käskyään, koska profeetta sallallahu alaihi wasallam mietti meitä ennen kuin me synnyttiin. Huolehti meistä ja meidän hyvinvoinnista ennen kuin me synnyttiin. Joten hänellä on täysi oikeus. Ennen ketään muuta, että me totellaan. Ja sitten kun Umar ibn Khattab sanoi tolle profeetalle sallallahu alaihi wasallam, että mun nafsi ja Rasulallah vähän. Mun nafsi vähän enemmän mä rakastan kuin sua, ja Rasulallah. Profeetta Muhammed sanoi hänelle, sun imani ei vielä siinä tasossa, missä pitää olla. Mene. Se meni, Umar ibn Khattab istui, pohti, tajus, tuli takaisin, sanoi, ja Rasulallah. Nyt mä oon korjannut itteni kanssa tilanne, ja nyt sä oot jopa edellä ennen mun oma nafsia. Koska se ymmärsi, profeetta toi heille hidayah, Allahin armo, rahmatan lil alamin. Niin sen takia meidän pitää elää ja ymmärtää ja elää ja totella profeetta sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sä sanot shahadateinissä. Siinä on velvollisuuksia, mitä sun pitää tehdä. Totella, kuunnella, noudattaa. Paljon asioita siihen kuuluu. Se ei ole vaan sana, mitä sä sanot. Se kysymys kuuluu, kun profeetta sanoo, tai sun vanhemmat sanoo, tai sun heimo sanoo, tai sun kansa sanoo, tai sun systeemi sanoo. Kenen sana saatat eka? Profeetta Muhammedin sana meidän pitää ottaa eka. Ja ottaa hänet ensiksi. Ja sitten, kun sä katot profeetta sallallahu alaihi wasallam luonnetta, sä näet siellä ajaib, ihmeitä. Kerran profeetta sallallahu alaihi wasallam oli hänen sahabojen kanssa. Sä voit kuvitella, sahabat, jotka rakastaa ja valmiita tehdä mitä vaan profeetan takia. Se oli heidän keskellään. Joku beduinimies tuli profeetan luo. Se käveli sahabojen läpi. Otti profeettaa kiinni ja sanoi, ja Muhammed, anna mulle sitä, mitä Allah on antanut sulle niin. Anna mulle mun haq, mitä Allah on antanut. Kenen ympärillä se sanoo? Sahabojen ympärillä. Ne ei ole niin kuin minä ja sinä, niillä ei ole iPhone taskussa, niillä on miekkat taskussa. Miekko alkoi melkein tulla esille, ne sanoi, miten tämä ihminen voi sanoa tälleen? Miten se sanoi, ja Muhammed, anna mulle mitä Allah on antanut sulle. Se ei ymmärrä edes, se tuli ihmisten läpi, se ei ymmärrä, että se on vähemmistö, se ei ymmärrä, että nämä ihmiset on vahvempia. Se voidaan laittaa kahti, milloin vaan. Ja Muhammed, anna mulle siitä. Tämä on mun haq. Ja Muhammed, anna mulle siitä, mitä Allah on antanut sulle. Sitten sahabat oli valmiita toimimaan. Umar ibn Khattab varsinkin. Ja muut sahabat oli valmiita toimimaan. Profeetta sallallahu pysäytti ne. Sanoi, Abu Bakr, me hakee Beitul Maalista omaisuus ja anna tälle miehelle. Ja profeetta hymyili vielä, kun se sanoi. Sanoi, Abu Bakr, me hakee Beitul Maalista ja anna tälle. Sille miehelle käytti hakee. Se sai sen rahat, se lähti liikkumaan. Pohti varmaan jälkeenpäin, mitä tilanne meni. Ja varmasti mä ihmettelin, jos se on yksi niistä, joka hyväksyi myös islamin. Koska tämä seuraava tarina, mitä mä kerron, hän hyväksyi. Ja hän oli mies, joka tuli moskeaan myös.
moskeessa, missä rukoiltiin, palvottiin ja luettiin kheiria ja Korania ja näin poispäin. Se tuli se meni johonkin kulmaan, se alkoi pissaa keskellä moskea. Profeetta on siellä, sahabat on siellä, kheirat on menellä, ihmiset palvoo, osa rukoilee, osa lukee Korania, osa tälle. Se tuli keskellä moskea ja alkoi pissaamaan. Mieti sitä, jos joku tulisi nyt Malmin moskeaan pissaamaan. Mä voin sanoa sulle, että se ei lähtisi kävelen täältä pois, eikö niin? Kaikki kävisi sen kimppuun. Mutta jos me ymmärtäisiin profeetan siirran, me ei käytäisi hänen kimppuun. Profeetta sallallahu alaihi wa sallam, kun hän näki, että sahaba oli käymässä sen miehen kimppuun. Profeetta pysäytti. Sanoi, antakaa hänen eikä hoita loppuun asti. Hikmä ollaan. Siinä on viisaus. Mieti nyt joku ihminen, joka pissasi alla tappele sen kanssa. Se pissaa vielä enemmän paikkoja, eikö niin? Se kääntyy yhtäkkiä sun vaatteisiin, se menee muualle moskeen, tappelu alkaa, kaikki on nejäs. Kaikki pitää meillä vaihtaa vaatteet. Mitä profeetta sallallahu alaihi wa sallam sanoi? Antakaa sen hoitaa loppuun. Rahma vielä, ettei yhtäkkiä se keskeytä. Ehkä voi tulla joku sairaus. Eikö niin? Sanoi, antakaa sen hoitaa loppuun. Sitten kun se oli hoitanut loppuun, se ihminen laittoi se housut päälle. Se sanoi, se oli lähes, se liikkuu. Profeetta kutsui sen. Se sanoi, oi mies, et sä tiedetään paikka, missä palvotaan Allahia. Ja muistella Allahia. Ja tehdään hyviä asioita. Ja tää ei ole paikka, missä pissataan. Et sä tiennyt. Sitten se ymmärsi. Se prosessori alkoi käymään. Se ymmärsi, kuinka vakava rikos se teki. Se ymmärsi, miten vihaisen sahabat oli ympärillä. Se ymmärsi, miten profeetta sallallahu alaihi wasallam suojeli heitä muilta. Sitten mitä kävi? Tämä mies teki dua. Se sanoi, ja Allah, armahda mua ja armahda Muhammedia ja älä armahda ketään meidän jälkeen. Miettikää, jos sitä duaa tänään oltaisiin hyväksytty. Missä tilanteessa minä sinä oltaisiin oltu, eikö niin? Se sanoi, ja Allah, armahda mua ja armahda Muhammedia ja älä armahda ketään meidän jälkeen. Koska se näki ne sahabat halusi hakkaa sen ja se näki tilanteen. Se ei halunnut kenelläkään mun. Kaveri unohti oma perheenkin. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, hei, älä rajaa Allahin rahmaa kahdelle ihmiselle. Allahin rahma wasi'. Profeetta kertoi toisessa perimätiedossa, että Allah jakoi hänen rahmansa ja yksi hän laski dunyaan. Ja 99 hän pitää hänen luonaan. Milloin? Tuomiopäivän varten. Ja tämä yksi, mitä Allah laski, äiti armahtaa sen vauvaa. Eläin armahtaa sen pentua. Leijona, joka syö kaikki pedot, kun se tulee sen lapsen luo, se armahtaa. Lintu armahtaa sen tätä. Kaikki armahtaa toisiaan. Se on se yksi rahma, mitä laskettiin. Ja sanoi, älä rajaa mitä? Allahin armo kahteen ihmiseen. Sitten mies lähti pois. Ja profeetalla sallallahu alaihi wasallam oli tapana mikä? Silloin kun pyydettiin, joku tuli ja pyysi jotain, profeetta antoi. Taas mä otan nämä esimerkit, monet esimerkit on kenestä ei-muslimeista. Et me nähdään, miten profeetta sallallahu alaihi wasallam kohteli ketä ei-muslimeja. Safwan ibn Umayya nimen, joka oli myös silloin ei-muslimi. Se kuvaili mitä? Profeetan sallallahu alaihi wasallam anteliaisuutta. Se tuli profeetan luo. Ja se sanoi, ja Muhammed, anna mulle määli ja Muhammed. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, näet sanoi noin 2 kukkulaa. Se omaisuus, mitä on tossa, kaikki on sun, ota. Mieti sitä. Ja sanoi, kaikki tuo omaisuus, mitä sä näet, ota itsellesi. Ota mukana. Profeetta sallallahu alaihi wasallam, kun pyydettiin, hän antoi. Se tunnetti siitä. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoi hadiisissa, että mä annan teille. Että mä en kiellä teitä, mä tuun antaa teille. Sitten tää säikähti. Tää mies säikähti. Safwan ibn Umayya meni sen kansan luo. Se meni sen kansan luo, se kuvaili profeetan anteliaisuutta. Sanomalla mitä? Sanomalla, että oi mun kansa, uskokaa häntä, totisesti hän on Allahin lähettiläs. Totisesti hän on Allahin lähettiläs. Miksi? Koska hän antaa ilman pelkoa, hän ei pelkää fakar. Hän ei pelkää köyhyyttä. Äärimmäistä anteliaisuutta ja luottamusta, että Allah subhanahu täällä pitää huolta. Että hän on mies, joka ei pelkää köyhyyttä. Valehtelija ja näin poispäin, yrittää saada jotain, eikö niin? Koko ajan jotain se yrittää kikkailla, se voittaa tästä 5 euroa, tästä täällä. Lopussa se menee kotiin. Mutta profeetta Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kun oli omaisuusjako, dunia ota. Dunia vai ota. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam kannusti meitä antamaan. Välillä kun profeetta luo tulta ja sanoi, että ja Rasulullah, mulla on nälkä. Mulla on nälkä, anna mulle ruokaa. Profeetalla ei ollut ruokaa kotona. Niin se pyysi sahaboja ja sanoi, kuka tänään ottaa tämän vierakseen itselleen. Yksi ansaari otti ja sanoi, mä otan ja Rasulullah. Ja Rasulullah, mä otan sen mun kotiin. Se otti. Se mies koputasi sen oveen. Se sanoi kotona, mitä meillä on ruokana tänään. Se vaimo sanoi, wallahi meillä ei ole mitään muuta. Paitsi mitä meillä on lapsilla antaa ja ne itkee. Meillä ei ole mitään muuta kuin mitä meillä on niillä antaa. Ei ole kenellekään muulle. Se sanoi, halas, nukutaan lapset. Sammuta valot. Ja tuodaan tämä vieras sisään. Tuo 3 lautasta.
yksi lautanen, missä on ruokaa, vie sille vieraalle. Ja loput lautaset tuo mulle ja näin poispäin. Ja sit kun sä tuot, esitetään, että mekin syödään. Koska kodit oli silloin mitä yksi huone, eikö niin? Sitten tälle sahaboille tuodaan se ruoka. Se syö. Se on iloinen, se sanoo, tänään mä sain mun annos. Se ei ole ehkä saanut pitkään aikaa mitään ruokaa. Se safkaa. Nämä ympärille tekee ruoan ääni. Vaikka ne ei syö mitään. Niillä ei ole lautasella mitään. Mutta kunhan sit mies ei ymmärrä, että niillä ei ole mitään, sit se säikähtää ja antaa. Ne piilotti sen teon niin next levelistä. Että ne esitti, että ne syöisi, kun se oli vatsa täynnä, alhamdulillah, se lähti. Ei ollut lapsille ruokaa, ei ollut heille ruokaa, mutta se oli mitä profeetta loi. Ja mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam rakensi sahaban sisällä. Ja profeetta oli niin tyytyväinen siihen, mitä ne teki. Ja Allah oli tyytyväinen, mitä he teki. Ansaarit oli semmoisia, وَيُثِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Ne antaa, vaikka ne itse tarvitsisi, mitä ne antaa. Niillä on itse tilanne päällä, mutta ne antaa, ne sanoo. Ola ota, Allahin takia. Niin tällaisia ihmisiä profeetta sallallahu alaihi wasallam rakensi. Anteliaisuudestakin paras esimerkki, mitä meillä voi olla. Profeetan sallallahu alaihi wasallam kuolema ja opetus siitä, mitä me saadaan profeetan kuolemasta sallallahu alaihi wasallam. Profeetan kuolema alkoi, millä profeetta sairastui. Ei pystynyt rukoiluttaa ihmisiä. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam keski Abu Bakrin rukoiluttaa ihmisiä. Ja Aisha radiyallahu anha sanoi, ja Rasulallah, älä laita Abu Bakria. Abu Bakr on pehmeä, sillä on pehmeä sydän. Et ehkä voi olla, että kun se näkee, että sä et ole heidän joukossaan, niin hän näkee, että hän rukoiluttaa, että alkaa itkemään ja ei kestä. Koska se ymmärtää, että ehkä nyt aika on lopussa. Abu Bakr ymmärsi ennen muita. Silloin kun profeetta kokosi sahabat ja sanoi heille, että palvelijalle tuotiin dunia ja akhira. Ja hän valitsi minkä? Akhiran. Kaikki muut oli, mashallah, hyvä. Tämä on hyvä palvelija. Ne ei ymmärrä, että profeetta puhuu itsestään. Ne sanoo, Allahumma barik, tämä on hyvä palvelija. Mashallah. Mutta Abu Bakr oli aina, joka itki niiden joukossa. Sitten kun hän itki, niin kysyi Abu Bakr, miksi sä itket? Tuossa sanottiin, palvelija valitsi dunia ja akhira ja välillä valitsi akhiran. Eikö kaikki meidän pitäisi valita basic? Sitten ne sanoi, että ette ymmärrä. Abu Bakrilla oli enemmän tietoa kuin muille sanoi, että ette ymmärrä, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi siinä. Profeetta kertoi meille siinä, että palvelijalle annettiin, palvelija, kenestä hän puhuu ensinnäkin hän, eli profeetalle annettiin valinta. Haluuko hän jäädä vielä vai haluuko hän mennä Allahin luo? Ja profeetta valitsi Allahin luokse. Eli profeetta on kuolemassa, eli wahyi katkee. Siksi me itkin, ja se itki. Ja silloin Abu Bakr rukoilutti ihmisiä ja ylläpiti rukouksia ja rukoilutti ihmisiä, joka oli sahaboille tosi vaikeaa. Heidän opettaja, heidän johtaja, heidän isärooli, heidän kaiken maailman, mitä ne voi kuvitella. Profeetta sallallahu alaihi wasallam oli heille ja enemmän. Ja nyt ne ymmärsivät, että aika on tulossa päätökseen. Ja kuolema on lähellä. Niin se oli tosi vaikea tilanne heille. On sanottu, että profeetan kuoleman aikana, ja kun profeetta sallallahu alaihi wasallam kuoli, Fatima radiyallahu anha, mitä hän sanoi, ja karba abetah, ja silloin kun hän oli kuoleman tuskissaan, sanoi, oi isäni tuskaa, tai kuoleman hetkissään, silloin kun sielu tulee kurkkuun ja näin poispäin, sanoi, ja karba abetah, oi mun isäni tuskaa. Sitten profeetta se toisti monta kertaa. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam vastasi, mitä hänelle? La karba ala abiki ba'da al-yawm. Että isälläsi ei ole enää tuskaa tämän päivän jälkeen. Eli tämän päivän jälkeen viesti on annettu, Korani on laskettu, hadithit ja kaikki opetukset on annettu. Khalas. Abu Bakr nyt johtaa, profeetta oli tyytyväinen, kun se näkee Abu Bakr johtamassa sahaboja. Oli tyytyväinen, että nyt se opetus, mitä se antoi eilen 23 vuotta, on nyt tullut päätökseen. Niin se, mitä hän sanoi? Että isälläsi ei ole tuskaa tämän päivän jälkeen. Sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam, mitä hän sanoi? Ila rafiqil a'la. Että minä suuntaan korkeimman seuralaisen luo, eli Allahin luo. Hän valitsi, sanoi, ja Allah, mä oon valmis, mä haluan tulla sun luo. Ja profeetan viimeiset neuvot, mitä ne oli ennen kuolemansa? As-salah, wa ma malakat imanukum. Profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, rukous. Ja se, ketkä on teidän alaisuudessanne, teidän vastuullanne. Että pitäkää huolta teidän rukouksista ja niistä, ketkä on teidän vastuussanne. As-salah. Profeetta sallallahu alaihi wasallam kuoleman hetkessä. Mistä ihminen puhuu, kun se on kuolemassa? Nykypäivänä, kun ihminen kuolee, se sanoo lapsilleen, hei, fulanilla on toi mun määrä rahaa, käy hakee siltä, tuolla on maa, mikä kuuluu mun velille, käy hakee, toi talo kuuluu mulle. Se kertoo etukäteen. Se antaa viestit, tyynyn alla löytyy rahaa. Dunia, me ollaan dunia, niin me puhutaan duniasta ennen kuolemaa, eikö niin? Allah antako meille husnul khatima shahadati inda al-maut. Mutta tämä on valitettavasti monen tilanne. Mutta mistä profeetta sallallahu alaihi wasallam puhui?
Khatamul Anbiya, mitä hän sanoi, on as-sala, rukous. Tästä me ymmärretään rukouksen tärkeys. Oi sinä, joka jätät nämä 5 rukousta. Oi sinä, joka olet laiminlyönyt nämä rukoukset. Kun Allah puhuu uskovaisista Koranissa, Allah sanoi heistä, että on he, jotka pysyvät niitä rukouksissa, oli vankoja niissä. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, he, jotka olivat keskittyneitä, alistuneita siinä. He, jotka olivat jatkuvia siinä niin. As-sala, ja wama malakat aymanukum. Ja ihmiset, jotka on meidän alaisuudessa, me ei sorreta heitä, me ollaan heille oikeudenmukaisia, me pidetään huolta. Se oli profeetan sallallahu alaihi wasallam opetus. Ja sitten profeetta sallallahu alaihi wasallam jätti tämän dunjan. Ja meni ila rafiqil a'la. Ja sitten tuli, ihmiset alkoi sanoa, profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuollut. Sitten koko Medina, niin kuin Anas ibn Malik kertoi, että kun Medina, profeetta tuli, koko Medina oli valossa. Kun profeetta sallallahu alaihi wasallam kuoli, se oli niin kuin koko Medinan valot sammu. Pimeys. Paras luomus kuoli. Paras Allahin luomus, joka käveli maan päällä, on lähtenyt. Umar ibn Khattab ei voinut uskoa sitä niin. Se ei voinut hyväksyä. Mitä Umar ibn Khattab sanoi? Se otti se miekan esille. Se sanoi, Muhammed lähti niin kuin Muusa lähti 40 päiväksi. Ja Muhammed tulee takas. Ja se, joka sanoi tänään, että Muhammed on kuollut, se tulee saamaan mun miekasta. Sitten ihmiset säikähti. Umar ibn Khattab, joka oli yksi suurimmista ja tärkeimmistä haavoista, kenestä profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoi, että jos mun jälkeen tulisi profeetta, niin Umar olisi ollut profeetta, mutta ei tule profeetan jälkeen ketään. Kenestä profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, että kun Umar kävelee kadulla, shaitaan menee toiseen katuun. Se oli se Umar. Hän sanoi, se joka tänään sanoo mulle, että Muhammed on kuollut. Se saa mun miekasta. Silloin kun Abu Bakr näki, pussasi profeetta sallallahu alaihi wasallam. Ja silloin ihmeellisesti, se ketä ihmiset piti pehmeä sydämisenä, sen sydämistä tuli niinku vuori. Ja se ketä ne piti vuorena, niin kuin Umar ibn Khattab, hänestä tuli se pehmeä sydäminen siinä tilanteessa. Silloin, ja Abu Bakr ei ole kysymystä siitä, että hän rakasti profeettaa eniten. Silloin kun me mennään profeetta Abu Bakrin elämänkertaan, että se on lupaus, joku päivä meidän pakko vetää hänen elämänkertaa läpi. Me käydään läpi miten paljon, ja sä ymmärrät miten paljon sä rakasti profeettaa. Silloin Abu Bakr, mitä hän sanoi, keräsi sahabat. Hän sanoi, man kana ya'budu Muhammadan, fa inna Muhammadan qad mat. Hän sanoi, hän, joka palvoi Muhammadia, niin totisesti Muhammad on kuollut. Että man kana ya'budu Muhammadan, että Muhammad, fa inna Muhammadan qad mat. Muhammad on kuollut nyt. Profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam on kuollut. Ja hän, joka palvoi Allahia, niin Allah on al-hayy, la yamut. Mutta Allah subhanahu wa ta'ala elävä ei ikinä kuole. Sitten Abu Bakr luki nämä jakeet, mitkä oli tullut entuudestaan jo, mutta sahabat osa niistä oli unohtanut. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَى أَعْقَابِكُمْ وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَى عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ. Allah kertoo meille Koranissa, Muhammed on vain sanansaattaja. Ennen häntä on kulkenut sanansaattajia. Jos hän kuolee tai hänet tapetaan, käännytkö takaisin kannoillasi, eli käännytkö pois tästä uskonnosta. Ja tää, että man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ei ole vaan sille sahaban ajalle, se on myös meille tähän päivään. Ramadan tulee ja menee, me palvotaan Allah ja Ramadan lähtee, sä palvot sun omia halujasi. Tai silloin kun sä oot ihmisten edessä, sä palvot Allahia, mutta sit kun ihmiset lähtee, sä palvot muita. Tai sit kun kaikki nuo tilanteet, sun pitää sanoa itsellesi, että nää lähtee, Ramadan lähtee, joka palvoo Ramadan lähtee, joka palvoo ihmisiä, ihmiset lähtee, joka palvoo vaan moskeijoita ja ihmisiä, ne jättää, joka näytteli vanhemmilleen, nekin lähtee. Mutta Allah on al-hayy la yamut, Allahin edessä hyvät teot ei mitätöidy ikinä ja hän on elävä. Sahabat alkoi itkeä, ne sanoi subhanallah. Ne alkoi itkeä, ne sanoi, tää ihan kun me kuultiin, tää jäi eka kerta tänään, vaikka se oli tullut aikaisemmin jo, siellä on hafideja. Mutta se on ihan kun tää laskeutui tänään meidän ylleen. Sitten sahabat alkoi itkeä. Bilal radiyallahu anhu aina kun se teki äädään, aina kun tuli se kohta, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bilal ei pystynyt jatkaa enää sitä niin. Se alkoi itkeä niin paljon. Aina kun se tuli siihen kohtaan, se itki ja kaikki sahabat itki sen kanssa.
Sitten sanoi Abu Bakrille, Abu Bakr, mä pyydän, vapauta mut mun tehtävästä. Anna mulle vapautus tästä ja lähetä mut muslimien armeijan joukkoon. Mun sydän ei kestä. Mun sydän ei kestä olla Medinassa. Koska Medina ilman mun profeetta sallallahu alaihi wasallam ei ole Medina mulle. Anna mä lähden täältä, ja Rasulallah. Anas ibn Malik, niin kuin me kuultiin, sanoi, että valot sammu täällä näin. Sahabat on ihan niin kuin lapset, joiden isä on kuollut. Mutta silloin Abu Bakr radiyallahu anhu tuli. Muslimit, osa jätti islamin. Suuri osa jätti islamin. Osa sanoi, me ei makseta zakat. Osa sanoi, että Musailim ibn Kadhab, se tuli, se sanoi, mä oon profeetta, seuratkaa mua. Osa sen kanssa seurasi. Sitten Umar ibn Khattab rauhoitti Abu Bakr ja sanoi, Abu Bakr, nyt osa armeijasta on pois. Ja osa armeijasta on jättänyt islamin. Ja osa armeijasta on kieltäytyy maksaa zakatista. Ja osa on mennyt Musailim mua ja Abu Bakr rauhoitetaan vähän tilanne. Wallahi Abu Bakr sanoi, se joka antoi profeetan aikana ton verran zakat, se tulee antaa se saman verran, tai mun armeija tulee sen luo. Se lähetti Musailimille armeija, se lähetti tonne armeija, se ei pelännyt. Ja tuo vankkaus oli, millä muslimit selvisi se hetki Allahin viisaudella. Ja mitä on tämän lopun opetuksen? Että tästä luennosta, mitä me opitaan, on se tärkeimpiä viestiä, että miksi hänen seuraamisensa ja hänen opetuksensa, profeetta Muhammedin sallallahu alaihi wasallam opetuksensa, on meille tärkeimpiä asioita. Miksi meidän kuuluu seurata? Allah kertoo meille Koranissa, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah kertoo, totisesti teille on Allahin lähettilässä erinomainen esimerkki. Ja ne jakeet, mitä me luitte aikaisemmin, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ. فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ. Sano, jos rakastatte Allahia, niin seuratkaa minua, niin Allah rakastaa teitä. Profeetalle käsketään, sano heille. Ja sano, ja profeetta Allah subhanahu wa ta'ala kertoo Koranissa, وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Mitä lähettiläs teille antaa, ottakaa se vastaan. Ja mitä hän teiltä kieltää, pidättäytykää siitä. Ja kun me opiskellaan profeetan sallallahu alaihi wasallam elämästä, me opitaan, miten me ollaan ihmisiksi, miten me eletään. Miten me eletään oikealla tavalla. Se hidayah, ihmiset etsii totuutta ja oikeudenmukaisuutta. Ne ei tiedä, me tiedetään. Meidän pitää opiskella profeetan siiraa, profeetan perimätietoja ja elää hänen mukaan, jotta me voidaan myöhemmin kutsua muita tähän tielle, eikö niin? Ja miten elää oikein, seurata hänen sunnansa, miten seurata profeetan sunnaa sallallahu alaihi wasallam, ottaa vastaan hänen opetuksiaan, jotta saavuttaisimme Allahin rakkauden ja johdatuksen. Ja tämän takia mä halusin aloittaa, ennen kuin me mennään siihen Arba'in Nawawiyya kirjaan, eli profeetan perimätiedot, tärkeät perimätiedot. Ennen kuin me mennään profeetan perimätietoon, niin se on sovellista, että me tiedetään, kuka on Muhammed, eikö niin? Ja sen takia me mentiin tää nyt läpi. Ja tämä oli lyhyt osa siirasta. Inshallah, jos joka puhuu somaliaa tai arabia tai mitä vaan, englantia tai on siira käännetty niillä kielillä YouTubessa. Voi katsoa. Ja niistä ollaan tehty monien tuntien sarjoja. Että se voi syventyä. Tämä oli pintakosketus. Ja mä luulen, jokaisella oli tänään jotain, mitä hyötyy. Ja jotain mitä oppi. Mutta kun sä opiskelet siiraa, jotkut oppineet sanoo, että siiraa sun pitäisi opiskella joka vuosi, koska se pehmentää sun sydäntä. Sä opit se konteksti, kaikki tää viestit ja wahi ja Korani ja haq, mikä on tullut. Ilman sitä siiraa, sä et ymmärrä sitä kontekstia. Sen takia sahabat opetti tabi'ille siiraa niin kuin ne opetti heille Korania. Koska ihminen, joka ei pysty ymmärtämään profeetan elämänkertaa, on tosi vaikea ymmärtää profeetan viestiä. Ja on tosi vaikea rakastaa profeettaa sallallahu alaihi wasallam ja seurata profeettaa tavalla, mitä häntä kuuluisi seurata. Niin inshallah nyt kun nämä alkaa, jokainen ottaa hänen ystävänsä ja itsensä tuo tänne näin. Ja tulee oppia nämä perimätiedot, mistä profeetta sallallahu alaihi wasallam kertoo. Nämä tärkeät opetukset, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam opetti meille. Että me voidaan oppia uutta joka viikko, joka päivä, joka viikko jotain uutta. Ja me voidaan kehittyä muslimien, että me jäädään siihen samaan pisteeseen, missä me oltiin viime vuonna. Vuosi vaihtuu, 2026 tulee, 7 tulee, sä puhut tavoitteista, vaan salitavoitteet. 2027 mä teen tätä, mä teen sitä. Sulla pitää olla uskonnoskin tavoite ja veljet ja siskot. Uskonnoskin pitää olla tavoitteet. Se, missä sä olet eilen, et sä voi olla siellä tänään. Muuten se on päivä, joka on mennyt hukkaan. Että me tullaan ja opitaan yhdessä, kuka oli, mitä profeetta sallallahu alaihi wasallam opetti meille. Ja nämä kauniit opetukset. Ja että me pystytään elämään hänen mukaan. Ja pystytään kutsua muita hänen tielleen. Kaikki hyvä, mitä mä sanoin Allahilta, kaikki virheet, mitä mä sanoin, on itseltäni ja shaitanilta. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.